Jos tarkastellaan ihmisen terveyttä pitkäjänteisesti, yksi kaikkein aliarvostetuimmista, mutta samalla vaikutuksiltaan voimakkaimmista tekijöistä on uni, tai tarkemmin sanottuna sen puute. Myöhään valvominen on ilmiö, joka nykyyhteiskunnassa on muuttunut lähes normaaliksi. Ihmiset selaavat puhelimiaan, katsovat sarjoja, työskentelevät yöllä tai vakuuttavat itselleen klassisen lauseen "vielä yksi video ja sitten menen nukkumaan". Ongelmana on, että tuo yksi video muuttuu helposti 5 ja yhtäkkiä kello on 2 yöllä. Unilääketieteen näkökulmasta ensimmäinen ja ehkä ilmeisin haitta myöhään valvomisessa liittyy aivojen toimintaan. Ihmisen aivot toimivat vuorokausirytmin mukaan, joka on biologinen järjestelmä säätelemässä sitä, milloin meidän pitäisi olla hereillä ja milloin nukkua. Kun tätä rytmiä rikotaan jatkuvasti valvomalla myöhään, aivokeilet saa sitä palautumisaikaa, jota ne tarvitsevat. Tämä ei tarkoita pelkästään sitä, että ihminen on aamulla väsynyt. Vaikutukset ovat paljon syvempiä. Tutkimukset osoittavat, että jo muutaman tunnin univaje heikentää keskittymiskykyä, päätöksentekoa ja muistia. Toisin sanoen, jos olet joskus huomannut tuijottavasi jääkaappia aamulla ja miettiväsi miksi avasit sen, syy ei välttämättä ole eksistentiaalinen kriisi. Se voi olla yksinkertaisesti liian myöhään valvottu ilta. Aivot tarvitsevat unta käsitelläkseen päivän aikana kerättyä tietoa. Nukkuessamme hermoverkot järjestävät muistoja, vahvistavat oppimista ja poistavat aineenvaihdunnan sivutuotteita, joita kertyy aivoihin päivän aikana. Kun tämä prosessi häiriintyy, aivot alkavat toimia hieman kuin tietokone, jota ei ole koskaan sammutettu. Ohjelmia on liikaa auki, järjestelmä hidastuu ja joskus se yksinkertaisesti jäätyy. Monet ihmiset ajattelevat, että he voivat korjata tilanteen nukkumalla viikonloppuna pidempään. Valitettavasti biologia ei toimi aivan samalla tavalla kuin pankkitili. Et voi lainata unta maanantailta ja maksaa sitä takaisin sunnuntaina ilman seurauksia. Vuorokausirytmi on herkkä järjestelmä ja jatkuva myöhäinen valvominen siirtää sitä epäterveeseen suuntaan. Seurauksena voi olla niin sanottu sosiaalinen jet lag, jossa kehon biologinen kello ja yhteiskunnan aikataulut ovat jatkuvassa ristiriidassa. Tämä on vähän kuin matkustaisi aikavyöhykkeeltä toiselle joka päivä ilman lentokonetta ja ilman lomaa. Lisäksi univaje taikuttaa aivojen etuotsalohkoon, joka vastaa impulssikontrollista ja rationaalisesta päätöksenteosta. Tästä syystä väsyneinä ihmiset tekevät usein huonompia valintoja, olivatpa kyseessä ruokavalio, työtehtävät tai jopa keskustelut muiden kanssa. Väsyneenä saatat esimerkiksi päättää vastata sähköpostiin, joka olisi ollut paljon viisaampaa kirjoittaa vasta aamulla. Ja aamulla, kun luet sen uudelleen, saatat miettiä, kirjoitinko minä tämän oikeasti? Lyhyesti sanottuna, ensimmäinen merkittävä haitta myöhään valvomisessa on kognitiivisen suorituskyvyn heikkeneminen. Aivot eivät yksinkertaisesti toimi optimaalisesti ilman riittävää ja säännöllistä unta. Vaikka tämä saattaa kuulostaa itsestään selvältä, moderni elämäntapa saa monet meistä unohtamaan sen. Ironista kyllä, juuri ne laitteet, joita käytämme rentoutumisessa myöhään illalla, ovat usein ne, jotka pitävät aivot hereillä. Näytöistä tuleva sininen laite häiritsee melatoniinin tuotantoa, hormonia, joka kertoo keholle, että on aika nukkua. Tulos on biologinen sekaannus, keho luulee, että on vielä päivä, vaikka ulkona on pimeää ja kello lähestyy 3. Ja seuraavana aamuna, kun häräkyskello soi, aivot protestoivat kuin teini, joka pakotetaan ylös sunnuntai-aamuna. Asiantuntijan näkökulmasta ratkaisu on yksinkertainen, mutta ei aina helppo. Säännöllinen nukkumaanmenoaika, riittävä unimäärä ja iltarutiinit, jotka raumoittavat hermostoa. Tämä ei kellosta yhtä jännittävältä kuin vielä yksi jakso suosikkisarjasta, mutta aivot kiittävät siitä ja mikä tärkeintä, myös huomisen versio sinusta kiittää. Toinen merkittävä haitta, joka liittyy jatkuvaan myöhään valvomiseen, koskee aineenvaihduntaa ja painonhallintaa. Tämä on yksi niistä ilmiöistä, jotka usein yllättävät ihmiset. Monet ajattelevat, että uni liittyy lähinnä vireyteen ja jaksamiseen, mutta todellisuudessa se vaikuttaa syvästi myös siihen, miten keho käsittelee energiaa, ruokaa ja hormoneja.
Kun ihminen valvoo myöhään ja nukkuu liian vähän, kehon hormonitasapaino alkaa muuttua tavalla, joka tekee terveellisestä elämästä huomattavasti vaikeampaa. Erityisesti 2 hormonia nousee tässä keskustelussa esiin, greliini ja leptiini. Greliini on hormoni, joka lisää nälän tunnetta, kun taas leptiini kertoo aivoille, että olemme kylläisiä. Kun unta on liian vähän, greliinin määrä kasvaa ja leptiinin määrä vähenee. Yksinkertaistettuna tämä tarkoittaa sitä, että ihminen tuntee enemmän nälkää, mutta samalla kylläisyyden tunne tulee hitaammin. Se on biologinen yhdistelmä, joka tekee jääkaapista yllättävän kiinnostavan paikan keskellä yötä. Jos olet joskus huomannut seisovasi keittiössä yhdeltä yöllä syömässä jotain, mitä et päivällä olisi edes harkinnut, esimerkiksi kylmää pizzaa, suklaata tai mystistä välipalaa, joka koostuu 4 eri asiasta samassa kulhossa, et ole yksin. Tämä ei ole pelkästään tahdonvoimen puute, se on osittain seurausta univajeen aiheuttamasta hormonaalisesta muutoksesta. Lisäksi myöhäinen valvominen pidentää aikaa, jolloin ihminen on hereillä ja mahdollisesti syö. Kun päivä alkaa aikaisin, mutta yö päättyy myöhään, keholle kertyy helposti ylimääräisiä kaloreita, joita se ei oikeastaan tarvitse. Tutkimuksissa on havaittu, että ihmiset, jotka nukkuvat säännöllisesti liian vähän, kuluttavat keskimäärin enemmän kaloreita vuorokaudessa kuin ne, jotka nukkuvat riittävästi. Ironista kyllä, väsyneenä ihminen myös liikkuu vähemmän, koska energiataso on matalampi. Näin syntyy klassinen aineenvaihdunnan paradoksi. Syömme enemmän, mutta liikumme vähemmän. Myöhään valvominen vaikuttaa myös siihen, miten keho käsittelee sokeria verenkierrossa. Unen puute heikentää insuliiniherkkyyttä, mikä tarkoittaa sitä, että solut eivät reagoi insuliiniin yhtä tehokkaasti kuin normaalisti. Tämä voi ajan myötä lisätä riskiä kehittää aineenvaihduntasairauksia, kuten tyypin 2 diabetesta. Toisin sanoen, keho alkaa käsitellä energiaa hieman kömpelösti, aivan kuin logistiikkakeskus, jossa paketit kasaantuvat, mutta kukaan ei oikein tiedä, minne ne pitäisi lähettää. Lisäksi väsymys vaikuttaa aivojen palkitsemisjärjestelmään. Kun ihminen on univajeessa, aivot reagoivat voimakkaammin korkeakalorisiin ruokiin, kuten sokeriin ja rasvaan. Tämä selittää, miksi väsyneenä salaatti ei kuulosta kovin houkuttelevalta, mutta suklaapatukka vaikuttaa lähes filosofisesti merkitykselliseltä. Aivot etsivät nopeaa energiaa, vaikka keho ei välttämättä sitä oikeasti tarvitse. On myös mielenkiintoista huomata, että monet ihmiset yrittävät kompensoida väsymystä kofeiinilla ja sokerilla. Kahvi voi toki hetkellisesti parantaa vireystilaa, mutta jos sitä juodaan myöhään illalla, se voi häiritä unta entisestään. Tästä syntyy helposti noidankehä. Valvot myöhään, olet väsynyt, juot enemmän kahvia, nukut huonommin ja valvot taas seuraavana iltana. Se on vähän kuin yrittäisi sammuttaa pientä tulipaloa bensiinillä. Hetkellisesti tapahtuu paljon toimintaa, mutta lopputulos ei ole kovin rauhoittava. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että myöhään valvominen ei vaikuta pelkästään siihen, miltä ihminen tuntuu aamulla, vaan myös siihen, miten keho säätelee nälkää, energiaa ja painoa pitkällä aikavälillä. Riittävä ja säännöllinen uni toimii aineenvaihdunnan kannalta eräänlaisena säätökeskuksena, joka pitää hormonit tasapainossa ja energian käytön hallinnassa. Kun tämä järjestelmä heikentyy, seuraukset näkyvät usein vahitellen, mutta hyvin todellisesti sekä vaalla ja yleisessä terveydessä. Ja vaikka ajatus aikaisemman nukkumaan menosta ei tunnu houkuttelevalta kuin keskiyön välipala, keho arvostaa sitä huomattavasti enemmän. 3. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy immuunijärjestelmään, eli kehon kykyyn puolustautua sairauksia vastaan. Tämä on aihe, joka kuulostaa ehkä hieman dramaattiselta, mutta biologisesti se on hyvin konkreettinen. Uni ei ole pelkästään lepoa, se on aktiivinen biologinen prosessi, jonka aikana keho suorittaa useita huoltotoimenpiteitä. Voisi sanoa, että kun ihminen nukkuu, keho tekee yövuoroa. Ja jos yövuoroa ei koskaan anneta tehdä kunnolla, järjestelmä alkaa vähitellen kärsiä. Immuunijärjestelmä toimii monimutkaisena verkostona soluja, proteiineja ja signaaleja, jotka tunnistavat ja torjuvat bakteereja, viruksia ja muita haitallisia tekijöitä. Monet näistä prosesseista tehostuvat juuri unen aikana. Tutkimukset ovat osoittaneet, että riittävä uni auttaa immuunisoluja kommunikoimaan tehokkaammin ja tuottamaan tulehdusta sääteleviä molekyylejä oikeassa tasapainossa. Kun ihminen nukkuu liian vähän, tämä tasapaino alkaa häiriintyä. Se ei tarkoita, että sairastuisit välittömästi jokaiseen flunssaan, mutta riski kasvaa selvästi.
Käytännössä tämä näkyy usein niin, että jatkuvasti väsyneet ihmiset tuntuvat olevan useammin kipeinä. He saattavat saada helpommin vilustumisia, toipua hitaammin infektiosta ja kokea yleistä vastustuskyvyn heikkenemistä. On jopa tutkimuksia, joissa vapaaehtoisille on altistettu flunssavirusta kontrolloiduissa olosuhteissa. Tulokset olivat varsin selviä. Ihmiset, jotka olivat nukkuneet alle 6 tuntia yössä, sairastuivat huomattavasti todennäköisemmin kuin ne, jotka nukkuivat yli 7 tuntia. Toisin sanoen, joskus tehokkain vitamiinikuuri voi olla yksinkertaisesti aikaisempi nukkumaan meno. Unen aikana keho tuottaa myös sytokiineja, jotka ovat immuunijärjestelmän viestinvälittäjiä. Osa näistä sytokiineista auttaa torjumaan infektioita ja tulehdusta. Kun unta on liian vähän, niiden tuotanto vähenee. Tämä on vähän kuin armeija, joka yrittää puolustaa rajaa, mutta osa sotilaista ei koskaan pääse vuoroon, koska heidät on pidetty hereillä koko yön. Lisäksi jatkuva myöhään valvominen vaikuttaa myös rokotteiden tehoon. Tutkimuksissa on havaittu, että ihmiset, jotka nukkuvat hyvin rokotuksen jälkeen, kehittävät usein vahvemman immuunivasteen kuin ne, jotka nukkuvat huonosti. Tämä tarkoittaa, että uni auttaa kehoa opettelemaan tunnistamaan taudin aiheuttajia tehokkaammin. Kun uni jää vähin, optimisprosessi ei ole yhtä tehokas. Tämä on jälleen yksi esimerkki siitä, kuinka keskeinen rooli unella on kehon puolustusjärjestelmässä. On myös tärkeää huomata, että immuunijärjestelmä ei toimi erillään muusta kehosta. Se on jatkuvassa vuorovaikutuksessa hermoston, hormonijärjestelmän ja aineenvaihdunnan kanssa. Kun univaje häiritsee näitä järjestelmiä, vaikutukset heijastuvat myös immuunipuolustukseen. Näin syntyy ketjureaktio, jossa yksi häiriö johtaa helposti toiseen. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis sanoa, että säännöllinen ja riittävä uni on yksi yksinkertaisimpia tapoja tukea immuunijärjestelmän toimintaa. Se ei maksa mitään, sitä ei tarvitse reseptiä, eikä sitä tarvitse tilata verkosta. Silti se on usein ensimmäinen asia, josta ihmiset tinkkivät kiireisen elämäntavan keskellä. Ja ehkä juuri siinä piilee pieni ironia. Monet ihmiset etsivät monimutkaisia keinoja parantaa terveyttään, vaikka yksi tehokkaimmista ratkaisuista voisi olla yksinkertaisesti aikaisempi nukkumaan meno ja antaminen keholle mahdollisuus tehdä se, mihin se on biologisesti suunniteltu, nukkua. 4. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy sydän- ja verisuoniterveyteen. Tämä on aihe, jota monet eivät heti yhdistä uneen, koska sydänsairauksista puhuttaessa ihmiset ajattelevat yleensä ruokavaliota, liikuntaa tai tupakointia. Uni kuitenkin toimii eräänlaisena biologisena huoltojaksona myös sydämelle ja verisuonille. Kun nukumme riittävästi, verenpaine laskee luonnollisesti, syke hidastuu ja keho siirtyy palauttavaan pilaan. Tätä vaihetta voisi verrata siihen hetkeen, kun moottori käy tyhjäkäynnillä ja järjestelmä saa mahdollisuuden jäähtyä. Jos tämä vaihe jää toistuvasti väliin myöhäisen valvomisen takia, sydän- ja verenkierto joutuvat työskentelemään pidempään korkeammalla kuormituksella. Pitkällä aikavälillä tämä voi vaikuttaa merkittävästi sydän- ja verisuonijärjestelmän terveyteen. Useat tutkimukset ovat osoittaneet yhteyden kroonisen univajeen ja kohonneen verenpaineen välillä. Verenpaineen pitäisi luonnollisesti laskea yön aikana, mutta jos ihminen nukkuu liian vähän tai uni on katkonaista, tämä yöllinen lasku jää usein vajaaksi. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että verisuonet eivät koskaan saa kunnollista lepoa. Ajan myötä tämä voi lisätä riskiä kehittää verenpainetauti, joka puolestaan on yksi merkittävimmistä sydän- ja verisuonisairauksien riskitekijöistä. Myöhään valvominen vaikuttaa myös autonomiseen hermostoon, joka säätelee kehon tahdosta riippumattomia toimintoja, kuten sykettä, hengitystä ja verenpainetta. Kun ihminen on jatkuvasti univajeessa, sympaattinen hermosto, eli niin sanottu taistele- tai pakene-järjestelmä aktivoituu helpommin. Tämä tarkoittaa, että keho pysyy ikään kuin valmiustilassa pidempään kuin olisi terveellistä. Sydän lyö hieman nopeammin, verenpaine pysyy korkeammana ja stressihormonien taso nousee. Jos tätä jatkuu viikkoja, kuukausia, jopa vuosia, sydän joutuu työskentelemään olosuhteissa, jotka eivät ole sille optimaaliset. Hieman humoristisesti voisi sanoa, että sydän ei ole suunniteltu toimimaan jatkuvassa maanantai-aamun kiireessä ympäri vuorokautta. Uni on se ajanjakso, jolloin liikenne rauhoittuu ja huoltohenkilöstö pääsee tarkistamaan järjestelmän. Toinen tärkeä tekijä on tulehdus.
Krooninen univaje lisää elimistön matala-asteista tulehdusta, joka on yhdistetty moniin sydän- ja verisuonisairauksiin. Tämä ei ole samanlainen tulehdus kuin esimerkiksi kurkkukipu tai haava, vaan hiljainen biologinen prosessi, joka ajan myötä vahingoittaa verisuonten seinämiä. Kun verisuonten sisäpinta ärsyöntyy jatkuvasti, se voi edistää ateroskleroosia eli valtimoiden kovettumisen kehittymistä. Tämä puolestaan lisää sydänkohtauksen ja aivohalvauksen riskiä. Myöhään valvominen voi vaikuttaa myös elämäntapoihin, jotka epäsuorasti kuormittavat sydäntä. Väsyneenä ihmiset liikkuvat usein vähemmän, syövät epäterveellisemmin ja saattavat käyttää enemmän kofeiinia tai muita piristeitä pysyäkseen hereillä. Kaikki nämä tekijät yhdessä muodostavat yhdistelmän, joka ei ole sydänterveyden kannalta ihanteellinen. On myös mielenkiintoista huomata, että sydän- ja verisuonijärjestelmä toimii hyvin tarkassa vuorokausirytmissä. Esimerkiksi sydänkohtauksia tapahtuu tilastollisesti useammin aamulla, kun keho siirtyy unen tilasta aktiivisuuteen. Jos vuorokausirytmi on jatkuvasti häiriintynyt myöhäisen valvomisen takia, tämä luonnollinen rytmi voi sekoittua. Tällöin keho ei aina tiedä, milloin sen pitäisi olla palautumistilassa ja milloin aktiivinen. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että säännöllinen ja riittävä uni on tärkeä osa sydänterveyttä, aivan yhtä tärkeä kuin liikunta, tasapainoinen ruokavalio ja stressin hallinta. Vaikka sydän lyö automaattisesti ilman, että meidän tarvitsee ajatella sitä, se ei tarkoita, että se olisi lopultonta kestävä kone. Se tarvitsee lepoa, rytmiä ja palautumista. Ja ehkä yksi yksinkertaisimmista tapoista auttaa sydäntä jaksamaan vuosikymmeniä eteenpäin on niinkin arkinen päätös kuin mennä nukkumaan hieman aikaisemmin illalla sen sijaan, että jäisi vielä kerran selailemaan puhelinta vain 5 minuutiksi, koska kokemus osoittaa, että ne 5 minuuttia muuttuvat yllättävän usein puoleksi tunniksi ja joskus jopa tunniksi. 5. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy mielialaan ja mielenterveyteen. Tämä on ehkä yksi niistä vaikutuksista, jonka monet ihmiset huomaavat melko nopeasti, vaikka eivät aina yhdistä sitä suoraan uneen. Kun ihminen nukkuu liian vähän useiden öiden ajan, mieliala alkaa usein muuttua hienovaraisesti, mutta selvästi. Kärsivällisyys vähenee, pienetkin asiat voivat tuntua ärsyttäviltä ja keskittyminen sosiaalisiin tilanteisiin vaikeutuu. Lyhyesti sanottuna, maailma ei välttämättä muutu hankalammaksi, mutta oma kyky käsitellä sitä muuttuu. Unella on keskeinen rooli aivojen tunne-elämää säätelevissä järjestelmissä. Erityisesti mantelitumake, joka osallistuu tunteiden, kuten pelon ja stressin käsittelyyn, reagoi voimakkaammin, kun ihminen on univajeessa. Samalla etuotsalohko, aivojen osa, joka auttaa säätelemään tunteita ja tekemään rationaalisia päätöksiä, toimii heikommin. Tämä yhdistelmä tarkoittaa käytännössä sitä, että tunteet voivat nousta pintaan voimakkaammin, mutta niiden hallinta on vaikeampaa. Se on hieman kuin ajaisi autoa, jossa kaasupoliin toimii täydellisesti, mutta jarrut ovat hieman kuluneet. Monet ihmiset huomaavat tämän arjessa esimerkiksi niin, että he reagoivat herkemmin stressiin tai konflikteihin. Keskustelu, joka normaalisti olisi ollut rauhallinen mielipiteiden vaihto, voi väsyneenä tuntua henkilökohtaiselta hyökkäykseltä. Ja joskus väsyneenä lähetetty viesti tai kommentti voi seuraavana aamuna näyttää hieman, sanotaan vaikka diplomatian näkökulmasta kehityskelpoiselta. Pitkäaikainen univaje on myös yhdistetty lisääntyneeseen riskiin masennukseen ja ahdistuneisuuteen. Tutkimukset osoittavat, että unen laatu ja mielenterveys ovat tiiviisti yhteydessä toisiinsa kaksisuuntaisesti. Huono uni voi lisätä mielenterveyden ongelmia ja mielenterveyden ongelmat voivat puolestaan heikentää unta. Tästä voi syntyä kierre, jossa molemmat vahvistavat toisiaan. Kun ihminen valvoo jatkuvasti myöhään, kehon stressijärjestelmät aktivoituvat useammin. Kortisolin taso pysyy korkeampana, mikä voi lisätä levottomuutta ja vaikeuttaa rentoutumista. Samalla aivojen välittäjäaineet, kuten serotoniini ja dopamiini, jotka vaikuttavat mielialaan ja motivaatioon, voivat joutua epätasapainoon. Tämä ei tarkoita, että yksi myöhäinen yö aiheuttaisi välittömästi mielenterveysongelmia, mutta jos univajeesta tulee pysyvä osa elämäntapaa, vaikutukset voivat kasautua ajan myötä. Humoristisesta näkökulmasta voisi sanoa, että univaje tekee ihmisestä hieman vähemmän päivitetyn version itsestään.
Päivällä saatat olla rauhallinen, analyyttinen ja hyvä kuuntelija, mutta 3 tunnin unien jälkeen saatat huomata ärsyytyväsi esimerkiksi siitä, että joku hengittää liian äänekkäästi. Tämä ei ole merkki siitä, että ympärillä olevat ihmiset olisivat yhtäkkiä muuttuneet hankaliksi. Usein kyse on siitä, että aivot eivät ole saaneet tarpeeksi aikaa palautua. Myöhään valvominen vaikuttaa myös sosiaaliseen vuorovaikutukseen. Kun ihminen on väsynyt, hänen on vaikeampi lukea muiden ihmisten ilmeitä ja tunteita oikein. Tämä voi johtaa väärin ymmärryksiin keskusteluissa ja ihmissuhteissa. Lisäksi väsyneenä ihmiset vetäytyvät helpommin sosiaalisista tilanteista, koska energia ei yksinkertaisesti riitä aktiiviseen vuorovaikutukseen. Näin univaje voi vaikuttaa myös ihmissuhteiden laatuun. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että riittävä uni toimii eräänlaisena emotionaalisena tasapainottajana. Se auttaa aivoja käsittelemään päivän tapahtumia, säätelemään stressiä ja pitämään mielialaa vakaampana. Kun tämä palautumisprosessi jää toistuvasti kesken myöhäisen valvomisen vuoksi, mieli joutuu toimimaan jatkuvasti vajaalla resursseilla. Ja vaikka ihminen voi hetkellisesti sopeutua siihen, pitkällä aikavälillä sekä mieliala että henkinen hyvinvointi hyötyvät huomattavasti siitä yksinkertaisesta päätöksestä, että ilta päättyy joskus hieman aikaisemmin, muolluiten silloin, kun aivot ovat niin väsyneitä, että he alkavat pitää täysin tavallisia asioita yllättävän suurina ongelmina. 6. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy muistitoimintoihin ja oppimiskykyyn. Tämä on erityisen kiinnostava aihe, koska monet ihmiset yrittävät juuri myöhään illalla tehdä asioita, jotka vaativat keskittymistä ja oppimista. Esimerkiksi opiskella tenttiin, viimeistellä työtehtäviä tai opetella jotain uutta. Ongelmana on, että aivot eivät ole biologisesti parhaassa mahdollisessa tilassa oppimaan silloin, kun ne ovat väsyneet. Uni on nimittäin yksi tärkeimmistä prosesseista, joka auttaa aivoja tallentamaan ja järjestämään tietoa. Kun ihminen nukkuu, aivot käyvät läpi päivän aikana opittuja asioita ja vahvistavat niitä hermoverkkoja, jotka liittyvät muistiin ja oppimiseen. Tätä prosessia kutsutaan usein muistojen konsolidaatioksi. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että aivot siirtävät tietoa lyhytaikaisesta muistista pitkäaikaiseen muistiin. Ilman riittävää unta tämä prosessi ei toimi yhtä tehokkaasti. Voisi sanoa, että aivot keräävät päivän aikana valtavan määrän tiedostoja, mutta ilman kunnon yöunta ne jäävät hieman sekavaan kansioon nimeltä ehkä myöhemmin. Tutkimukset ovat osoittaneet, että erityisesti syvän unen ja REM-unen aikana tapahtuu paljon muistin käsittelyyn liittyviä prosesseja. Syvä uni auttaa vahvistamaan faktoihin ja tietoihin liittyviä muistoja, kun taas REM-uni liittyy enemmän luovuuteen, tunteisiin ja monimutkaisten asioiden yhdistelyyn. Kun ihminen valvoo myöhään ja nukkuu liian vähän, nämä univaiheet voivat jäädä lyhyemmiksi tai epäsäännöllisiksi. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että aivot eivät saa tarpeeksi aikaa järjestellä arkistoaan. Tämä näkyy usein arjessa pieninä, mutta ärsyttävinä ilmiöinä. Saatat esimerkiksi huomata lukevasi saman kappaleen kirjasta 3 kertaa ja silti miettiä, mitä siinä oikeastaan sanottiin. Tai saatat yrittää muistella nimeä, jonka kuulit vain muutama tunti sitten, mutta se tuntuu kadonneen jonnekin aivojen sokkeloihin. Humoristisesti voisi sanoa, että univaje tekee muistista hieman kuin internetyhteydestä, joka toimii hitaasti. Tieto on kyllä jossain olemassa, mutta sen lataaminen kestää yllättävän kauan. Myöhään valvominen vaikuttaa myös työmuistiin, joka on aivojen kyky pitää useita asioita mielessä samanaikaisesti ja käsitellä niitä aktiivisesti. Työmuisti on tärkeää esimerkiksi ongelman ratkaisussa, suunnittelussa ja monimutkaisissa keskusteluissa. Kun ihminen on väsynyt, työmuisti toimii heikommin. Tämä voi näkyä esimerkiksi niin, että tehtävien suunnittelu tuntuu vaikeammalta tai keskeytykset häiritsevät enemmän kuin normaalisti. Lisäksi univaje heikentää aivojen kykyä muodostaa uusia yhteyksiä hermosolujen välillä, mikä on oppimisen biologinen perusta. Kun aivot eivät saa tarpeeksi palautumisaikaa, niiden muovautuvuus eli neuroplastisuus heikkenee. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että uusien taitojen oppiminen voi olla hitaampaa ja virheiden määrä kasvaa. Ironista kyllä, monet opiskelijat ja työntekijät yrittävät ratkaista ajanpuutetta juuri valvomalla pidempään,
vaikka se usein heikentää oppimisen tehokkuutta. On vähän kuin yrittäisi kirjoittaa tärkeää raporttia tietokoneella, jonka akku on lähes tyhjä ja joka toimii koko ajan hitaasti. Lisäksi myöhään valvominen vaikuttaa luovuuteen. Luovat oivallukset syntyvät usein silloin, kun aivot pystyvät yhdistämään erilaisia ajatuksia ja kokemuksia. REM-uni on erityisen tärkeä tässä prosessissa. Kun tätä univaihetta on liian vähän, aivojen kyky tehdä yllättäviä ja hyödyllisiä yhteyksiä voi heikentyä. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis sanoa, että riittävä uni ei ole vain lepoa, vaan myös aktiivinen osa oppimista ja muistamista. Se toimii kuin yön aikana tapahtuva arkistointiprosessi, joka järjestää päivän aikana kerätyn tiedon loogiseksi kokonaisuudeksi. Kun tämä prosessi keskeytyy toistuvasti myöhäisen valvomisen vuoksi, aivot joutuvat toimimaan ilman kunnollista järjestelmää. Ja kuten kuka tahansa, joka on joskus etsinyt tärkeää tiedostoa sekavasta tietokansiosta, tietää, se ei ole kovin tehokas tapa työskennellä, eikä myöskään hyvä strategia pitkän aikavälin oppimisen kannalta. 7. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy hormonijärjestelmään ja koko kehon biologiseen tasapainoon. Ihmiskeho toimii monimutkaisena verkostona, jossa hormonit toimivat viestinviejinä eri elinten ja järjestelmien välillä. Uni on yksi tärkeimmistä tekijöistä, joka pitää tämän järjestelmän rytmissä. Kun ihminen nukkuu säännöllisesti oikeaan aikaan, monet hormonit vapautuvat tarkasti ajoitetuissa sykleissä. Mutta kun valvominen venyy jatkuvasti myöhään yöhön, tämä tarkka aikataulu alkaa häiriintyä. Voisi sanoa, että kehon sisäinen orkesteri menettää kapellivestarinsa. Yksi tärkeimmistä hormoneista tässä yhteydessä on melatoniini, jota kutsutaan usein unihormoniksi. Melatoniinin tuotanto alkaa normaalisti illalla, kun valo vähenee ja se auttaa kehoa valmistautumaan uneen. Myöhäinen valvominen, erityisesti kirkkaiden näyttöjen äärellä, voi häiritä tämän hormonin tuotantoa. Kun silmät altistuvat siniselle valolle puhelimista, tietokoneista tai televisioista, aivot tulkitsevat tilanteen helposti niin, että päivä ei ole vielä päättynyt. Melatoniinin eritys vähenee ja keho pysyy hereillä pidempään kuin olisi biologisesti tarkoituksenmukaista. Seurauksena on tilanne, jossa keho yrittää nukkua silloin, kun sen sisäinen kello ei ole täysin valmis siihen. Toinen keskeinen hormoni on kortisoli, jota usein kutsutaan stressihormoniksi. Normaalisti kortisolitaso nousee aamulla auttaakseen kehoa heräämään ja laskee illalla valmistellakseen elimistöä lepoon. Kun uni on epäsäännöllistä ja liian lyhyttä, tämä rytmi voi häiriintyä. Kortisolitaso voi pysyä korkeampana myös iltaisin, mikä tekee rentoutumisesta vaikeampaa. Tämä on vähän kuin yrittäisi nukahtaa samalla, kun keho luulee, että sen pitäisi valmistautua tärkeään kokoukseen. Myöhään valvominen vaikuttaa myös kasvuhormoniin, joka vapautuu erityisesti syvän unen aikana. Vaikka nimi saattaa viitata vain lasten kasvuun, kasvuhormonilla on tärkeä rooli myös aikuisilla. Se osallistuu kudosten korjaamiseen, lihasten palautumiseen ja aineenvaihdunnan säätelyyn. Kun syvän unen määrä vähenee, kehon kyky palautua fyysisestä rasitukesta voi heikentyä. Tästä syystä jatkuva univaje voi vaikuttaa esimerkiksi lihasten palautumiseen liikunnan jälkeen tai yleiseen fyysiseen jaksamiseen. Lisäksi sukupuolihormonit, kuten testosteroni ja estrogeeni, voivat kärsiä epäsäännöllisestä unesta. Tutkimuksissa on havaittu, että krooninen univaje voi laskea testosteronitasoja miehillä ja vaikuttaa hormonitasapainoon myös naisilla. Tämä voi vaikuttaa muun muassa energiatasoon, mielialaan ja jopa hedelmällisyyteen. Toisin sanoen, uni on vain lepoa, vaan myös tärkeä osa kehon hormonaalista säätelyä. Humorististi voisi sanoa, että hormonijärjestelmä on kuin hyvin organisoitu toimisto, jossa jokaisella työntekijällä on oma aikataulunsa. Kun ihminen valvoo myöhään useita öitä peräkkäin, toimiston aikataulut menevät sekaisin. Osa työntekijöistä saapuu liian aikaisin, osa liian myöhään ja osa ei tiedä, pitäisikö heidän olla töissä vai kotona. Tällaisessa tilanteessa työnteko ei ole kovin tehokasta. On myös tärkeää ymmärtää, että hormonijärjestelmä vaikuttaa lähes kaikkiin kehon toimintoihin, energiatasoon, nälkään, mielialaan, stressin sietokykyyn ja fyysiseen palautumiseen. Kun tämä järjestelmä toimii epätasapainossa, vaikutukset voivat näkyä monella eri tavalla.
Ihminen saattaa tuntea itsensä kaijasten väsyneenä, vaikka nukkuisi hieman pidempään viikonloppuna. Tai hän voi huomata, että energiataso vaihtelee epäunelmallisesti päivän aikana. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että säännöllinen unirytmi toimii eräänlaisena biologisena aikatauluna, joka pitää hormonijärjestelmän toiminnan tasapainossa. Kun tämä rytmi häiriintyy jatkuvan myöhäisen valvomisen vuoksi, keho joutuu työskentelemään epävakaissa olosuhteissa. Ja vaikka ihminen voi hetkellisesti sopeutua tähän, pitkällä tähtäimellä hormonitasapaino hyötyy huomattavasti siitä, että yön saa olla yö, eikä vain jatkoa päivälle, jota venytetään hieman liian pitkälle. 8. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy reaktiokykyyn ja turvallisuuteen arjessa. Tämä on asia, jota monet ihmiset eivät tule ajatelleeksi ennen kuin he todella kokevat sen käytännössä. Kun ihminen nukkuu liian vähän, aivot eivät käsittele tietoa yhtä nopeasti kuin normaalisti. Reaktioaika hiastuu, tarkkaavaisuus heikkenee ja virheiden todennäköisyys kasvaa. Tämä ei ole pelkästään teoreettinen ongelma, vaan sillä voi olla hyvin konkreettisia seurauksia jokapäiväisissä tilanteissa. Erityisen selvästi tämä näkyy liikenteessä. Useat tutkimukset ovat osoittaneet, että vakava univaje voi heikentää ajokykyä lähes samalla tavalla kuin alkoholi. Kun ihminen on nukkunut hyvin vähän, hänen reaktionsa hidastuvat, keskittyminen herpaantuu helpommin ja tilanteiden ennakointi vaikeutuu. Tämä tarkoittaa, että esimerkiksi jarruttaminen, väistäminen tai nopea päätöksenteko voi tapahtua liian myöhään. Toisin sanoen väsyneet aivot toimivat hieman kuin tietokone, jonka prosessori käy hitaalla tilassa juuri silloin, kun tarvittaisiin nopeaa suorituskykyä. Yksi erityisen riskialtis ilmiö on niin sanottu mikrouni. Mikrouni tarkoittaa hyvin lyhyttä, muutaman sekunnin mittaista nukahtamista, joka tapahtuu usein ilman, että ihminen edes huomaa sitä. Se voi kuulostaa harmittomalta, mutta jos tällainen hetki tapahtuu esimerkiksi auton ratissa moottoritiellä, seuraukset voivat olla vakavia. Muutaman sekunnin aikana auto voi kulkea kymmeniä metrejä ilman, että kuljettaja on täysin tietoinen tilanteesta. Se on hieman kuin painaisi hetkeksi taukonappia aivaissa, paitsi että ympäröivä maailma ei pysähdy samaan aikaan. Myöhään valvominen voi vaikuttaa turvallisuuteen myös työpaikoilla. Monet työtehtävät vaativat tarkkaa keskittymistä ja nopeita reaktioita, olipa kyse sitten koneiden käytöstä, ajoneuvojen ohjaamisesta tai monimutkaisista päätöksistä. Univaje lisää virheiden todennäköisyyttä ja joskus nämä virheet voivat olla kalliita tai vaarallisia. Historiassa on jopa tapauksia, joissa suuret teolliset onnettomuudet ovat liittyneet työntekijöiden väsymykseen ja epäsäännöllisiin työaikoihin. Väsyneenä aivot myös arvioivat riskejä huonommin. Etuotsalohko, joka vastaa rationaalisesta päätöksenteosta, toimii heikommin univajeessa. Samalla impulssien hallinta voi heikentyä. Tämä tarkoittaa, että ihminen saattaa ottaa suurempia riskejä tai tehdä päätöksiä, joita hän normaalisti harkitsisi tarkemmin. Se ei välttämättä tunnu dramaattiselta hetkellä, mutta pitkällä aikavälillä sillä voi olla merkitystä sekä turvallisuuden että arjen sujuvuuden kannalta. Humoristisesta näkökulmasta voisi sanoa, että väsyneet aivot ovat vähän kuin navigointijärjestelmä, joka päivittää sijaintiaan viiveellä. Se antaa kyllä ohjeita, mutta joskus hieman liian myöhään. Ja kun kyse on liikenteestä tai muista nopeaa reagointia vaativista tilanteista, pieni viive voi tehdä suuren eron. Lisäksi jatkuva väsymys vaikuttaa tarkkaavaisuuteen myös pienemmissä arjen asioissa. Saatat huomata unohtavasi tavaroita, kompastelevasi helpommin tai tekeväsi pieniä virheitä rutiinitehtävissä. Vaikka nämä tilanteet eivät yleensä ole vakavia, ne silti voivat lisätä stressiä ja turhautumista. Se tunne, kun etsit avaimia 5 minuuttia ja lopulta huomaat pitäneesi niitä koko ajan kädessä, on monelle tuttu, ja univaje voi tehdä tällaisista hetkistä hieman yleisempiä. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että riittävä uni ei ole tärkeää vain terveyden ja hyvinvoinnin kannalta, vaan myös turvallisuuden näkökulmasta. Aivot tarvitsevat palautumista pysyväkseen tarkkoina, nopeina ja luotettavina. Kun tämä palautuminen jää katkuvasti vajaaksi myöhäisten valvomisen vuoksi, riski virheisiin kasvaa monissa tilanteissa. Ja vaikka yksi valvottu yö ei välttämättä aiheuta suuria ongelmia, jatkuva univaje voi vähitellen heikentää aivojen toimintaa tavalla, joka näkyy yllättävän monissa arjen tilanteissa, juuri silloin, kun tarkkaavaisuutta tarvittaisiin kaikkein eniten. 9. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy ihon terveyteen ja kehon ulkoiseen palautumiseen.
Tämä saattaa kuulostaa hieman pinnalliselta verrattuna esimerkiksi sydänterveyteen tai immuunijärjestelmään, mutta biologisesti kyseessä on hyvin todellinen ilmiö. Ihmisen iho on kehon suurin elin ja se uusiutuu jatkuvasti. Yksi tärkeimmistä ajanjaksoista tälle uusiutumiselle on yöuni. Nukkuessamme keho aktivoi monia korjaavia prosesseja, jotka auttavat soluja uusiutumaan, korjaamaan vaurioita ja ylläpitämään ihon rakennetta. Kun uni jää toistuvasti liian lyhyeksi myöhäisen valvomisen vuoksi, nämä prosessit eivät ehdi toimia yhtä tehokkaasti. Yksi keskeinen tekijä tässä on verenkierto. Unen aikana verenkierto ihossa lisääntyy, mikä auttaa kuljettamaan ravinteita ja happea soluille sekä poistamaan aineenvaihdunnan sivutuotteita. Tämä on yksi syy siihen, miksi hyvin nukutun yön jälkeen iho voi näyttää kirkkaammalta ja levänneemmältä. Kun taas unta on liian vähän, iho saattaa näyttää sameammalta, kuivemmalta ja väsyneemmältä. Kansankielessä puhutaan joskus univelasta kasvoilla, ja vaikka ilmaus kuulostaa humoristiselta, siinä on yllättävän paljon biologista totuutta. Myöhään valvominen lisää myös stressihormoni kortisolin määrää, mikä voi vaikuttaa ihon kuntoon. Korkea kortisolitaso voi lisätä tulehdusta ja heikentää ihon suojakerrosta. Tämä voi tehdä ihosta herkemmän ärsytykselle ja vaikuttaa esimerkiksi akneen tai muihin iho-ongelmiin. Lisäksi kollageenin tuotanto voi heikentyä kroonisen univajeen seurauksena. Kollageeni on proteiini, joka auttaa pitämään ihon kimmoisana ja vahvana. Kun sen tuotanto vähenee, iho voi menettää osan joustavuudestaan ajan myötä. Tämän vuoksi unta kutsutaan joskus epävirallisesti luonnolliseksi kauneushoidoksi. Toisin sanoen, kalleinkaan kasvovoide ei voi täysin korvata sitä biologista korjausprosessia, joka tapahtuu syvän unen aikana. Humoristisesti voisi sanoa, että ihonhoitorutiinien tärkein vaihe ei välttämättä ole seerumi tai voide, vaan se hetki, kun ihminen sulkee silmänsä ja antaa keholle mahdollisuuden levätä. Myöhään valvominen voi vaikuttaa myös silmien ympärillä olevaan ihoon. Monet ihmiset huomaavat, että univaje näkyy erityisesti tummempina silmänaluksina tai turvotuksena. Tämä johtuu osittain siitä, että väsymys vaikuttaa verenkiertoon ja nesteiden kertymiseen kudoksissa. Vaikka nämä muutokset ovat usein väliaikaisia, jatkuva univaje voi tehdä niistä pysyvämpiä. Lisäksi ihon paraneminen voi hidastua. Haavat, naarmut ja muut pienet ihovauriot saattavat parantua hieman hitaammin, jos keho ei saa riittävästi unta. Tämä liittyy siihen, että monet kudosten korjaamiseen osallistuvat prosessit aktivoituvat juuri unen aikana. Voisi ajatella, että yö on kehon korjauspaja, jossa päivän aikana syntyneitä pieniä vaurioita paikataan. Jos tämä korjauspaja on jatkuvasti kiinni tai työskentelee vajaalla miehityksellä, korjaustyöt eivät etene yhtä nopeasti. On myös kiinnostavaa huomata, että iho heijastaa usein yleistä terveydentilaa. Kun keho on levännyt ja palautunut hyvin, iho näyttää usein elinvoimaisemmalta. Kun taas keho on jatkuvassa väsymyksen tilassa, iho voi olla yksi ensimmäisistä paikoista, jossa tämä näkyy. Tämä ei tarkoita sitä, että jokainen myöhäinen ilta näkyisi välittömästi peilissä, mutta pitkällä ajan myötä säännöllinen univaje voi vaikuttaa ihon ulkonäkymään enemmän kuin monet ihmiset ajattelevat. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että riittävä uni on tärkeä osa myös ihon voivinvaltaa. Se tukee solujen uusiutumista, vähentää tulehdusta ja auttaa ylläpitämään ihon luonnollista tasapainoa. Ja vaikka ihonhoitotuotteet voivat olla hyödyllisiä, ne toimivat parhaiten silloin, kun keho saa samalla tehdä oman osuutensa, eli kun yö on tarpeeksi pitkä, jotta kehon luonnollinen huoltojärjestelmä ehtii tehdä työnsä rauhassa. 10. ja viimeinen merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy elämänlaatuun kokonaisuutena. Tämä on ehkä vähemmän mitattavissa oleva vaikutus kuin verenpaine tai hormonitasot, mutta monella tavalla se on kaikkein näkyvin arjessa. Kun ihminen nukkuu jatkuvasti liian vähän, lähes kaikki päivittäiset kokemukset muuttuvat hieman raskaammiksi. Energia on matalampi, keskittyminen heikompi ja motivaatio tehdä asioita voi laskea. Päivä tuntuu pidemmältä, mutta samalla aika tuntuu kuluman tehottomammin. Toisin sanoen, ihminen voi olla hereillä enemmän tunteja, mutta saada aikaan vähemmän. Yksi syy tähän on se, että uni vaikuttaa suoraan aivojen energian käyttöön. Kun aivot eivät ole saaneet riittävästi palautumista, ne joutuvat työskentelemään jatkuvasti pienessä energiansäästötilassa.
Tämä voi näkyä esimerkiksi siinä, että tehtävien aloittaminen tuntuu vaikeammalta tai että keskittyminen katkeaa helpommin. Monet ihmiset kuvaavat tätä tunnetta niin, että he ovat koko päivän hieman sumussa. Ajatukset liikkuvat hitaammin ja yksinkertaisetkin päätökset voivat tuntua yllättävän raskailta. Lisäksi univaje vaikuttaa siihen, miten koemme ympäröivän maailman. Kun ihminen on levännyt hyvin, hän on yleensä avoimempi uusille kokemuksille, sosiaaliselle vuorovaikutukselle ja luovalle ajattelulle. Väsymys sen sijaan voi tehdä mielestä hieman kapeamman ja varovaisemman. Se ei välttämättä tarkoita, että ihminen olisi huonolla tuulella, mutta hänellä ei ehkä ole samaa energiaa osallistua aktiivisesti ympärillä tapahtuviin asioihin. Tämä voi vaikuttaa esimerkiksi ihmissuhteisiin, harrastuksiin ja yleiseen elämän iloon. Humoristisesta näkökulmasta voisi sanoa, että riittävä uni tekee ihmisestä paremman version itsestään. Kun olet nukkunut hyvin, pienet vastoinkäymiset tuntuvat hallittavilta ja päivä voi jopa tuntua hieman seikkailulta. Mutta kun olet nukkunut 3 tai 4 tuntia, sama päivä voi tuntua enemmänkin logistiselta selviytymistehtävältä. Miten päästä aamusta iltaan ilman, että unohtaa, mitä oli tekemässä? Lisäksi jatkuva myöhään valvominen voi vaikuttaa pitkän aikavälin hyvinvointiin monella tasolla. Kun keho ja mieli ovat jatkuvasti väsyneitä, ihmiset saattavat vähitellen luopua joistakin asioista, jotka normaalisti tuottavat heille iloa, kuten liikunnasta, sosiaalisista tapaamisista tai uusien taitojen oppimisesta. Tämä ei yleensä tapahdu yhtäkkiä, vaan pikkuhiljaa. Energia ei vain riitä kaikkeen. Ja lopulta elämä voi tuntua hieman kapeammalta kuin se muuten voisi olla. On myös tärkeää muistaa, että uni on yksi harvoista terveyteen vaikuttavista tekijöistä, joka on samalla täysin luonnollinen ja maksuton. Se ei vaadi erityisiä laitteita, monimutkaisia ohjelmia tai pitkiä valmisteluja. Silti se vaikuttaa lähes kaikkiin kehon ja mielen toimintoihin. Voisi sanoa, että uni on biologinen perusta, jonka päälle monet muut hyvinvoinnin osa-alueet rakentuvat. Kun tämä perusta on vahva, monet muut asiat toimivat helpommin. Kun taas perusta on heikko, monet pienet ongelmat voivat kasautua suuremmiksi. Asiantuntijan näkökulmasta myöhään valvomisen suurin ongelma ei ole yksittäinen valvottu yö, vaan toistuva tapa, joka häiritsee kehon luonnollista rytmiä. Ihmiskeho on suunniteltu toimimaan vuorokausirytmissä, jossa yö on aikaa palautumiselle ja päivä aktiivisuudelle. Kun tämä rytmi säilyy tasapainossa, keho ja mieli toimivat yleensä parhaalla mahdollisella tavalla. Siksi yksi yksinkertaisimmista, mutta tehokkaimmista terveyttä tukevista päätöksistä on antaa yölle sen ansaitsema tila. Sammuttaa valot hieman aikaisemmin, laittaa puhelin sivulla ja antaa keholle mahdollisuus tehdä se, mitä se on miljoonien evoluution aikana oppinut tekemään. Levätä, palautua ja valmistautua seuraavaan päivään. 5. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy mielialaan ja mielenterveyteen. Tämä on ehkä yksi niistä vaikutuksista, jonka monet ihmiset huomaavat melko nopeasti, vaikka eivät aina yhdistä sitä suoraan uneen. Kun ihminen nukkuu liian vähän useiden öiden ajan, mieliala alkaa usein muuttua hienovaraisesti, mutta selvästi. Kärsivällisyys vähenee, pienetkin asiat voivat tuntua ärsyttäviltä ja keskittyminen sosiaalisiin tilanteisiin vaikeutuu. Lyhyesti sanottuna, maailma ei välttämättä muutu hankalammaksi, mutta oma kyky käsitellä sitä muuttuu. Unella on keskeinen rooli aivojen tunne-elämää säätelevissä järjestelmissä. Erityisesti mantelitumake, joka osallistuu tunteiden, kuten pelon ja stressin käsittelyyn, reagoi voimakkaammin, kun ihminen on univajeessa. Samalla etuotsalohko, aivojen osa, joka auttaa säätelemään tunteita ja tekemään rationaalisia päätöksiä, toimii heikommin. Tämä yhdistelmä tarkoittaa käytännössä sitä, että tunteet voivat nousta pintaan voimakkaammin, mutta niiden hallinta on vaikeampaa. Se on hieman kuin ajaisi autoa, jossa kaasupoliin toimii täydellisesti, mutta jarrut ovat hieman kuluneet. Monet ihmiset huomaavat tämän arjessa esimerkiksi niin, että he reagoivat herkemmin stressiin tai konflikteihin. Keskustelu, joka normaalisti olisi ollut rauhallinen mielipiteiden vaihto, voi väsyneenä tuntua henkilökohtaiselta hyökkäykseltä. Ja joskus väsyneenä lähetetty viesti tai kommentti voi seuraavana aamuna näyttää hieman, sanotaan vaikka diplomatian näkökulmasta kehityskelpoiselta. Pitkäaikainen univaje on myös yhdistetty lisääntyneeseen riskiin masennukseen ja ahdistuneisuuteen.
Tutkimukset osoittavat, että unen laatu ja mielenterveys ovat tiiviisti yhteydessä toisiinsa kaksisuuntaisesti. Huono uni voi lisätä mielenterveyden ongelmia ja mielenterveyden ongelmat voivat puolestaan heikentää unta. Tästä voi syntyä kierre, jossa molemmat vahvistavat toisiaan. Kun ihminen valvoo jatkuvasti myöhään, kehon stressijärjestelmät aktivoituvat useammin. Kortisolin taso pysyy korkeampana, mikä voi lisätä levottomuutta ja vaikeuttaa rentoutumista. Samalla aivojen välittäjäaineet, kuten serotoniini ja dopamiini, jotka vaikuttavat mielialaan ja motivaatioon, voivat joutua epätasapainoon. Tämä ei tarkoita, että yksi myöhäinen yö aiheuttaisi välittömästi mielenterveysongelmia, mutta jos univajeesta tulee pysyvä osa elämäntapaa, vaikutukset voivat kasautua ajan myötä. Humoristisesta näkökulmasta voisi sanoa, että univaje tekee ihmisestä hieman vähemmän päivitetyn version itsestään. Päivällä saatat olla rauhallinen, analyyttinen ja hyvä kuuntelija, mutta 3 tunnin unien jälkeen saatat huomata ärsyytyväsi esimerkiksi siitä, että joku hengittää liian äänekkäästi. Tämä ei ole merkki siitä, että ympärillä olevat ihmiset olisivat yhtäkkiä muuttuneet hankaliksi. Usein kyse on siitä, että aivot eivät ole saaneet tarpeeksi aikaa palautua. Myöhään valvominen vaikuttaa myös sosiaaliseen vuorovaikutukseen. Kun ihminen on väsynyt, hänen on vaikeampi lukea muiden ihmisten ilmeitä ja tunteita oikein. Tämä voi johtaa väärin ymmärryksiin keskusteluissa ja ihmissuhteissa. Lisäksi väsyneenä ihmiset vetäytyvät helpommin sosiaalisista tilanteista, koska energia ei yksinkertaisesti riitä aktiiviseen vuorovaikutukseen. Näin univaje voi vaikuttaa myös ihmissuhteiden laatuun. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että riittävä uni toimii eräänlaisena emotionaalisena tasapainottajana. Se auttaa aivoja käsittelemään päivän tapahtumia, säätelemään stressiä ja pitämään mielialaa vakaampana. Kun tämä palautumisprosessi jää toistuvasti kesken myöhäisen valvomisen vuoksi, mieli joutuu toimimaan jatkuvasti vajaalla resursseilla. Ja vaikka ihminen voi hetkellisesti sopeutua siihen, pitkällä aikavälillä sekä mieliala että henkinen hyvinvointi hyötyvät huomattavasti siitä yksinkertaisesta päätöksestä, että ilta päättyy joskus hieman aikaisemmin, muolluiten silloin, kun aivot ovat niin väsyneitä, että he alkavat pitää täysin tavallisia asioita yllättävän suurina ongelmina. 6. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy muistitoimintoihin ja oppimiskykyyn. Tämä on erityisen kiinnostava aihe, koska monet ihmiset yrittävät juuri myöhään illalla tehdä asioita, jotka vaativat keskittymistä ja oppimista, esimerkiksi opiskella tenttiin, viimeistellä työtehtäviä tai opetella jotain uutta. Ongelmana on, että aivot eivät ole biologisesti parhaassa mahdollisessa tilassa oppimaan silloin, kun ne ovat väsyneet. Uni on nimittäin yksi tärkeimmistä prosesseista, joka auttaa aivoja tallentamaan ja järjestämään tietoa. Kun ihminen nukkuu, aivot käyvät läpi päivän aikana opittuja asioita ja vahvistavat niitä hermoverkkoja, jotka liittyvät muistiin ja oppimiseen. Tätä prosessia kutsutaan usein muistojen konsolidaatioksi. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että aivot siirtävät tietoa lyhytaikaisesta muistista pitkäaikaiseen muistiin. Ilman riittävää unta tämä prosessi ei toimi yhtä tehokkaasti. Voisi sanoa, että aivot keräävät päivän aikana valtavan määrän tiedostoja, mutta ilman kunnon yöunta ne jäävät hieman sekavaan kansioon nimeltä ehkä myöhemmin. Tutkimukset ovat osoittaneet, että erityisesti syvän unen ja REM-unen aikana tapahtuu paljon muistin käsittelyyn liittyviä prosesseja. Syvä uni auttaa vahvistamaan faktoihin ja tietoihin liittyviä muistoja, kun taas REM-uni liittyy enemmän luovuuteen, tunteisiin ja monimutkaisten asioiden yhdistelyyn. Kun ihminen valvoo myöhään ja nukkuu liian vähän, nämä univaiheet voivat jäädä lyhyemmiksi tai epäsäännöllisiksi. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että aivot eivät saa tarpeeksi aikaa järjestellä arkistoaan. Tämä näkyy usein arjessa pieninä, mutta ärsyttävinä ilmiöinä. Saatat esimerkiksi huomata lukevasi saman kappaleen kirjasta 3 kertaa ja silti miettiä, mitä siinä oikeastaan sanottiin. Tai saatat yrittää muistella nimeä, jonka kuulit vain muutama tunti sitten, mutta se tuntuu kadonneen jonnekin aivojen sokkeloihin. Humoristisesti voisi sanoa, että univaje tekee muistista hieman kuin internetyhteydestä, joka toimii hitaasti. Tieto on kyllä jossain olemassa, mutta sen lataaminen kestää yllättävän kauan.
Myöhään valvominen vaikuttaa myös työmuistiin, joka on aivojen kyky pitää useita asioita mielessä samanaikaisesti ja käsitellä niitä aktiivisesti. Työmuisti on tärkeää esimerkiksi ongelman ratkaisussa, suunnittelussa ja monimutkaisissa keskusteluissa. Kun ihminen on väsynyt, työmuisti toimii heikommin. Tämä voi näkyä esimerkiksi niin, että tehtävien suunnittelu tuntuu vaikeammalta tai keskeytykset häiritsevät enemmän kuin normaalisti. Lisäksi univaje heikentää aivojen kykyä muodostaa uusia yhteyksiä hermosolujen välillä, mikä on oppimisen biologinen perusta. Kun aivot eivät saa tarpeeksi palautumisaikaa, niiden muovautuvuus eli neuroplastisuus heikkenee. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että uusien taitojen oppiminen voi olla hitaampaa ja virheiden määrä kasvaa. Ironista kyllä, monet opiskelijat ja työntekijät yrittävät ratkaista ajanpuutetta juuri valvomalla pidempään, vaikka se usein heikentää oppimisen tehokkuutta. On vähän kuin yrittäisi kirjoittaa tärkeää raporttia tietokoneella, jonka akku on lähes tyhjä ja joka toimii koko ajan hitaasti. Lisäksi myöhään valvominen vaikuttaa luovuuteen. Luovat oivallukset syntyvät usein silloin, kun aivot pystyvät yhdistämään erilaisia ajatuksia ja kokemuksia. REM-uni on erityisen tärkeä tässä prosessissa. Kun tätä univaihetta on liian vähän, aivojen kyky tehdä yllättäviä ja hyödyllisiä yhteyksiä voi heikentyä. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis sanoa, että riittävä uni ei ole vain lepoa, vaan myös aktiivinen osa oppimista ja muistamista. Se toimii kuin yön aikana tapahtuva arkistointiprosessi, joka järjestää päivän aikana kerätyn tiedon loogiseksi kokonaisuudeksi. Kun tämä prosessi keskeytyy toistuvasti myöhäisen valvomisen vuoksi, aivot joutuvat toimimaan ilman kunnollista järjestelmää. Ja kuten kuka tahansa, joka on joskus etsinyt tärkeää tiedostoa sekavasta tietokansiosta, tietää, se ei ole kovin tehokas tapa työskennellä, eikä myöskään hyvä strategia pitkän aikavälin oppimisen kannalta. 7. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy hormonijärjestelmään ja koko kehon biologiseen tasapainoon. Ihmiskeho toimii monimutkaisena verkostona, jossa hormonit toimivat viestinviejinä eri elinten ja järjestelmien välillä. Uni on yksi tärkeimmistä tekijöistä, joka pitää tämän järjestelmän rytmissä. Kun ihminen nukkuu säännöllisesti oikeaan aikaan, monet hormonit vapautuvat tarkasti ajoitetuissa sykleissä. Mutta kun valvominen venyy jatkuvasti myöhään yöhön, tämä tarkka aikataulu alkaa häiriintyä. Voisi sanoa, että kehon sisäinen orkesteri menettää kapellivestarinsa. Yksi tärkeimmistä hormoneista tässä yhteydessä on melatoniini, jota kutsutaan usein unihormoniksi. Melatoniinin tuotanto alkaa normaalisti illalla, kun valo vähenee ja se auttaa kehoa valmistautumaan uneen. Myöhäinen valvominen, erityisesti kirkkaiden näyttöjen äärellä, voi häiritä tämän hormonin tuotantoa. Kun silmät altistuvat siniselle valolle puhelimista, tietokoneista tai televisioista, aivot tulkitsevat tilanteen helposti niin, että päivä ei ole vielä päättynyt. Melatoniinin eritys vähenee ja keho pysyy hereillä pidempään kuin olisi biologisesti tarkoituksenmukaista. Seurauksena on tilanne, jossa keho yrittää nukkua silloin, kun sen sisäinen kello ei ole täysin valmis siihen. Toinen keskeinen hormoni on kortisoli, jota usein kutsutaan stressihormoniksi. Normaalisti kortisolitaso nousee aamulla auttaakseen kehoa heräämään ja laskee illalla valmistellakseen elimistöä lepoon. Kun uni on epäsäännöllistä ja liian lyhyttä, tämä rytmi voi häiriintyä. Kortisolitaso voi pysyä korkeampana myös iltaisin, mikä tekee rentoutumisesta vaikeampaa. Tämä on vähän kuin yrittäisi nukahtaa samalla, kun keho luulee, että sen pitäisi valmistautua tärkeään kokoukseen. Myöhään valvominen vaikuttaa myös kasvuhormoniin, joka vapautuu erityisesti syvän unen aikana. Vaikka nimi saattaa viitata vain lasten kasvuun, kasvuhormonilla on tärkeä rooli myös aikuisilla. Se osallistuu kudosten korjaamiseen, lihasten palautumiseen ja aineenvaihdunnan säätelyyn. Kun syvän unen määrä vähenee, kehon kyky palautua fyysisestä rasitukesta voi heikentyä. Tästä syystä jatkuva univaje voi vaikuttaa esimerkiksi lihasten palautumiseen liikunnan jälkeen tai yleiseen fyysiseen jaksamiseen. Lisäksi sukupuolihormonit, kuten testosteroni ja estrogeeni, voivat kärsiä epäsäännöllisestä unesta.
Tutkimuksissa on havaittu, että krooninen univaje voi laskea testosteronitasoja miehillä ja vaikuttaa hormonitasapainoon myös naisilla. Tämä voi vaikuttaa muun muassa energiatasoon, mielialaan ja jopa hedelmällisyyteen. Toisin sanoen, uni on vain lepoa, vaan myös tärkeä osa kehon hormonaalista säätelyä. Humorististi voisi sanoa, että hormonijärjestelmä on kuin hyvin organisoitu toimisto, jossa jokaisella työntekijällä on oma aikataulunsa. Kun ihminen valvoo myöhään useita öitä peräkkäin, toimiston aikataulut menevät sekaisin. Osa työntekijöistä saapuu liian aikaisin, osa liian myöhään ja osa ei tiedä, pitäisikö heidän olla töissä vai kotona. Tällaisessa tilanteessa työnteko ei ole kovin tehokasta. On myös tärkeää ymmärtää, että hormonijärjestelmä vaikuttaa lähes kaikkiin kehon toimintoihin, energiatasoon, nälkään, mielialaan, stressin sietokykyyn ja fyysiseen palautumiseen. Kun tämä järjestelmä toimii epätasapainossa, vaikutukset voivat näkyä monella eri tavalla. Ihminen saattaa tuntea itsensä kaijasten väsyneenä, vaikka nukkuisi hieman pidempään viikonloppuna. Tai hän voi huomata, että energiataso vaihtelee epäunormaalisesti päivän aikana. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että säännöllinen unirytmi toimii eräänlaisena biologisena aikatauluna, joka pitää hormonijärjestelmän toiminnan tasapainossa. Kun tämä rytmi häiriintyy jatkuvan myöhäisen valvomisen vuoksi, keho joutuu työskentelemään epävakaissa olosuhteissa. Ja vaikka ihminen voi hetkellisesti sopeutua tähän, pitkällä tähtäimellä hormonitasapaino hyötyy huomattavasti siitä, että yön saa olla yö, eikä vain jatkoa päivälle, jota venytetään hieman liian pitkälle. Jos tarkastellaan ihmisen terveyttä pitkäjänteisesti, yksi kaikkein aliarvostetuimmista, mutta samalla vaikutuksiltaan voimakkaimmista tekijöistä on uni, tai tarkemmin sanottuna sen puute. Myöhään valvominen on ilmiö, joka nykyyhteiskunnassa on muuttunut lähes normaaliksi. Ihmiset selaavat puhelimiaan, katsovat sarjoja, työskentelevät yöllä tai vakuuttavat itselleen klassisen lauseen "vielä yksi video ja sitten menen nukkumaan". Ongelmana on, että tuo yksi video muuttuu helposti 5 ja yhtäkkiä kello on 2 yöllä. Unilääketieteen näkökulmasta ensimmäinen ja ehkä ilmeisin haitta myöhään valvomisessa liittyy aivojen toimintaan. Ihmisen aivot toimivat vuorokausirytmin mukaan, joka on biologinen järjestelmä säätelemässä sitä, milloin meidän pitäisi olla hereillä ja milloin nukkua. Kun tätä rytmiä rikotaan jatkuvasti valvomalla myöhään, aivokeilet saa sitä palautumisaikaa, jota ne tarvitsevat. Tämä ei tarkoita pelkästään sitä, että ihminen on aamulla väsynyt. Vaikutukset ovat paljon syvempiä. Tutkimukset osoittavat, että jo muutaman tunnin univaje heikentää keskittymiskykyä, päätöksentekoa ja muistia. Toisin sanoen, jos olet joskus huomannut tuijottavasi jääkaappia aamulla ja miettiväsi miksi avasit sen, syy ei välttämättä ole eksistentiaalinen kriisi. Se voi olla yksinkertaisesti liian myöhään valvottu ilta. Aivot tarvitsevat unta käsitelläkseen päivän aikana kerättyä tietoa. Nukkuessamme hermoverkot järjestävät muistoja, vahvistavat oppimista ja poistavat aineenvaihdunnan sivutuotteita, joita kertyy aivoihin päivän aikana. Kun tämä prosessi häiriintyy, aivot alkavat toimia hieman kuin tietokone, jota ei ole koskaan sammutettu. Ohjelmia on liikaa auki, järjestelmä hidastuu ja joskus se yksinkertaisesti jäätyy. Monet ihmiset ajattelevat, että he voivat korjata tilanteen nukkumalla viikonloppuna pidempään. Valitettavasti biologia ei toimi aivan samalla tavalla kuin pankkitili. Et voi lainata unta maanantailta ja maksaa sitä takaisin sunnuntaina ilman seurauksia. Vuorokausirytmi on herkkä järjestelmä ja jatkuva myöhäinen valvominen siirtää sitä epäterveeseen suuntaan. Seurauksena voi olla niin sanottu sosiaalinen jet lag, jossa kehon biologinen kello ja yhteiskunnan aikataulut ovat jatkuvassa ristiriidassa. Tämä on vähän kuin matkustaisi aikavyöhykkeeltä toiselle joka päivä, ilman lentokonetta ja ilman lomaa. Lisäksi univaje taikuttaa aivojen etuotsalohkoon, joka vastaa impulssikontrollista ja rationaalisesta päätöksenteosta. Tästä syystä väsyneinä ihmiset tekevät usein huonompia valintoja, olivatpa kyseessä ruokavalio, työtehtävät tai jopa keskustelut muiden kanssa. Väsyneenä saatat esimerkiksi päättää vastata sähköpostiin, joka olisi ollut paljon viisaampaa kirjoittaa vasta aamulla. Ja aamulla, kun luet sen uudelleen, saatat miettiä,
kirjoitinko minä tämän oikeasti? Lyhyesti sanottuna, ensimmäinen merkittävä haitta myöhään valvomisessa on kognitiivisen suorituskyvyn heikkeneminen. Aivot eivät yksinkertaisesti toimi optimaalisesti ilman riittävää ja säännöllistä unta. Vaikka tämä saattaa kuulostaa itsestään selvältä, moderni elämäntapa saa monet meistä unohtamaan sen. Ironista kyllä, juuri ne laitteet, joita käytämme rentoutumisessa myöhään illalla, ovat usein ne, jotka pitävät aivot hereillä. Näytöistä tuleva sininen laite häiritsee melatoniinin tuotantoa, hormonia, joka kertoo keholle, että on aika nukkua. Tulos on biologinen sekaannus, keho luulee, että on vielä päivä, vaikka ulkona on pimeää ja kello lähestyy 3. Ja seuraavana aamuna, kun häräkyskello soi, aivot protestoivat kuin teini, joka pakotetaan ylös sunnuntai-aamuna. Asiantuntijan näkökulmasta ratkaisu on yksinkertainen, mutta ei aina helppo. Säännöllinen nukkumaanmenoaika, riittävä unimäärä ja iltarutiinit, jotka raumoittavat hermostoa. Tämä ei kellosta yhtä jännittävältä kuin vielä yksi jakso suosikkisarjasta, mutta aivot kiittävät siitä ja mikä tärkeintä, myös huomisen versio sinusta kiittää. Toinen merkittävä haitta, joka liittyy jatkuvaan myöhään valvomiseen, koskee aineenvaihduntaa ja painonhallintaa. Tämä on yksi niistä ilmiöistä, jotka usein yllättävät ihmiset. Monet ajattelevat, että uni liittyy lähinnä vireyteen ja jaksamiseen, mutta todellisuudessa se vaikuttaa syvästi myös siihen, miten keho käsittelee energiaa, ruokaa ja hormoneja. Kun ihminen valvoo myöhään ja nukkuu liian vähän, kehon hormonitasapaino alkaa muuttua tavalla, joka tekee terveellisestä elämästä huomattavasti vaikeampaa. Erityisesti 2 hormonia nousee tässä keskustelussa esiin, greliini ja leptiini. Greliini on hormoni, joka lisää nälän tunnetta, kun taas leptiini kertoo aivoille, että olemme kylläisiä. Kun unta on liian vähän, greliinin määrä kasvaa ja leptiinin määrä vähenee. Yksinkertaistettuna tämä tarkoittaa sitä, että ihminen tuntee enemmän nälkää, mutta samalla kylläisyyden tunne tulee hitaammin. Se on biologinen yhdistelmä, joka tekee jääkaapista yllättävän kiinnostavan paikan keskellä yötä. Jos olet joskus huomannut seisovasi keittiössä yhdeltä yöllä syömässä jotain, mitä et päivällä olisi edes harkinnut, esimerkiksi kylmää pizzaa, suklaata tai mystistä välipalaa, joka koostuu 4 eri asiasta samassa kulhossa, et ole yksin. Tämä ei ole pelkästään tahdonvoimen puute, se on osittain seurausta univajeen aiheuttamasta hormonaalisesta muutoksesta. Lisäksi myöhäinen valvominen pidentää aikaa, jolloin ihminen on hereillä ja mahdollisesti syö. Kun päivä alkaa aikaisin, mutta yö päättyy myöhään, keholle kertyy helposti ylimääräisiä kaloreita, joita se ei oikeastaan tarvitse. Tutkimuksissa on havaittu, että ihmiset, jotka nukkuvat säännöllisesti liian vähän, kuluttavat keskimäärin enemmän kaloreita vuorokaudessa kuin ne, jotka nukkuvat riittävästi. Ironista kyllä, väsyneenä ihminen myös liikkuu vähemmän, koska energiataso on matalampi. Näin syntyy klassinen aineenvaihdunnan paradoksi. Syömme enemmän, mutta liikumme vähemmän. Myöhään valvominen vaikuttaa myös siihen, miten keho käsittelee sokeria verenkierrossa. Unen puute heikentää insuliiniherkkyyttä, mikä tarkoittaa sitä, että solut eivät reagoi insuliiniin yhtä tehokkaasti kuin normaalisti. Tämä voi ajan myötä lisätä riskiä kehittää aineenvaihduntasairauksia, kuten tyypin 2 diabetesta. Toisin sanoen, keho alkaa käsitellä energiaa hieman kömpelösti, aivan kuin logistiikkakeskus, jossa paketit kasaantuvat, mutta kukaan ei oikein tiedä, minne ne pitäisi lähettää. Lisäksi väsymys vaikuttaa aivojen palkitsemisjärjestelmään. Kun ihminen on univajeessa, aivot reagoivat voimakkaammin korkeakalorisiin ruokiin, kuten sokeriin ja rasvaan. Tämä selittää, miksi väsyneenä salaatti ei kuulosta kovin houkuttelevalta, mutta suklaapatukka vaikuttaa lähes filosofisesti merkitykselliseltä. Aivot etsivät nopeaa energiaa, vaikka keho ei välttämättä sitä oikeasti tarvitse. On myös mielenkiintoista huomata, että monet ihmiset yrittävät kompensoida väsymystä kofeiinilla ja sokerilla. Kahvi voi toki hetkellisesti parantaa vireystilaa, mutta jos sitä juodaan myöhään illalla, se voi häiritä unta entisestään. Tästä syntyy helposti noidankehä. Valvot myöhään, olet väsynyt, juot enemmän kahvia, nukut huonommin ja valvot taas seuraavana iltana. Se on vähän kuin yrittäisi sammuttaa pientä tulipaloa bensiinillä. Hetkellisesti tapahtuu paljon toimintaa, mutta lopputulos ei ole kovin rauhoittava.
Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että myöhään valvominen ei vaikuta pelkästään siihen, miltä ihminen tuntuu aamulla, vaan myös siihen, miten keho säätelee nälkää, energiaa ja painoa pitkällä aikavälillä. Riittävä ja säännöllinen uni toimii aineenvaihdunnan kannalta eräänlaisena säätökeskuksena, joka pitää hormonit tasapainossa ja energian käytön hallinnassa. Kun tämä järjestelmä heikentyy, seuraukset näkyvät usein vahitellen, mutta hyvin todellisesti sekä vaalla ja yleisessä terveydessä. Ja vaikka ajatus aikaisemman nukkumaan menosta ei tunnu houkuttelevalta kuin keskiyön välipala, keho arvostaa sitä huomattavasti enemmän. Kolmas merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy immuunijärjestelmään, eli kehon kykyyn puolustautua sairauksia vastaan. Tämä on aihe, joka kuulostaa ehkä hieman dramaattiselta, mutta biologisesti se on hyvin konkreettinen. Uni ei ole pelkästään lepoa, se on aktiivinen biologinen prosessi, jonka aikana keho suorittaa useita huoltotoimenpiteitä. Voisi sanoa, että kun ihminen nukkuu, keho tekee yövuoroa. Ja jos yövuoroa ei koskaan anneta tehdä kunnolla, järjestelmä alkaa vähitellen kärsiä. Immuunijärjestelmä toimii monimutkaisena verkostona soluja, proteiineja ja signaaleja, jotka tunnistavat ja torjuvat bakteereja, viruksia ja muita haitallisia tekijöitä. Monet näistä prosesseista tehostuvat juuri unen aikana. Tutkimukset ovat osoittaneet, että riittävä uni auttaa immuunisoluja kommunikoimaan tehokkaammin ja tuottamaan tulehdusta sääteleviä molekyylejä oikeassa tasapainossa. Kun ihminen nukkuu liian vähän, tämä tasapaino alkaa häiriintyä. Se ei tarkoita, että sairastuisit välittömästi jokaiseen flunssaan, mutta riski kasvaa selvästi. Käytännössä tämä näkyy usein niin, että jatkuvasti väsyneet ihmiset tuntuvat olevan useammin kipeinä. He saattavat saada helpommin vilustumisia, toipua hitaammin infektiosta ja kokea yleistä vastustuskyvyn heikkenemistä. On jopa tutkimuksia, joissa vapaaehtoisille on altistettu flunssavirusta kontrolloiduissa olosuhteissa. Tulokset olivat varsin selviä. Ihmiset, jotka olivat nukkuneet alle 6 tuntia yössä, sairastuivat huomattavasti todennäköisemmin kuin ne, jotka nukkuivat yli 7 tuntia. Toisin sanoen, joskus tehokkain vitamiinikuuri voi olla yksinkertaisesti aikaisempi nukkumaan meno. Unen aikana keho tuottaa myös sytokiineja, jotka ovat immuunijärjestelmän viestinvälittäjiä. Osa näistä sytokiineista auttaa torjumaan infektioita ja tulehdusta. Kun unta on liian vähän, niiden tuotanto vähenee. Tämä on vähän kuin armeija, joka yrittää puolustaa rajaa, mutta osa sotilaista ei koskaan pääse vuoroon, koska heidät on pidetty hereillä koko yön. Lisäksi jatkuva myöhään valvominen vaikuttaa myös rokotteiden tehoon. Tutkimuksissa on havaittu, että ihmiset, jotka nukkuvat hyvin rokotuksen jälkeen, kehittävät usein vahvemman immuunivasteen kuin ne, jotka nukkuvat huonosti. Tämä tarkoittaa, että uni auttaa kehoa opettelemaan tunnistamaan taudin aiheuttajia tehokkaammin. Kun uni jää vähin, optimisprosessi ei ole yhtä tehokas. Tämä on jälleen yksi esimerkki siitä, kuinka keskeinen rooli unella on kehon puolustusjärjestelmässä. On myös tärkeää huomata, että immuunijärjestelmä ei toimi erillään muusta kehosta. Se on jatkuvassa vuorovaikutuksessa hermoston, hormonijärjestelmän ja aineenvaihdunnan kanssa. Kun univaje häiritsee näitä järjestelmiä, vaikutukset heijastuvat myös immuunipuolustukseen. Näin syntyy ketjureaktio, jossa yksi häiriö johtaa helposti toiseen. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis sanoa, että säännöllinen ja riittävä uni on yksi yksinkertaisimpia tapoja tukea immuunijärjestelmän toimintaa. Se ei maksa mitään, sitä ei tarvitse reseptiä, eikä sitä tarvitse tilata verkosta. Silti se on usein ensimmäinen asia, josta ihmiset tinkkivät kiireisen elämäntavan keskellä. Ja ehkä juuri siinä piilee pieni ironia. Monet ihmiset etsivät monimutkaisia keinoja parantaa terveyttään, vaikka yksi tehokkaimmista ratkaisuista voisi olla yksinkertaisesti aikaisempi nukkumaan meno ja antaminen keholle mahdollisuus tehdä se, mihin se on biologisesti suunniteltu, nukkua. 4. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy sydän- ja verisuoniterveyteen. Tämä on aihe, jota monet eivät heti yhdistä uneen, koska sydänsairauksista puhuttaessa ihmiset ajattelevat yleensä ruokavaliota, liikuntaa tai tupakointia. Uni kuitenkin toimii eräänlaisena biologisena huoltojaksona myös sydämelle ja verisuonille. Kun nukumme riittävästi, verenpaine laskee luonnollisesti, syke hidastuu ja keho siirtyy palauttavaan pilaan. Tätä vaihetta voisi verrata siihen hetkeen, kun moottori käy tyhjäkäynnillä ja järjestelmä saa mahdollisuuden jäähtyä.
Jos tämä vaihe jää toistuvasti väliin myöhäisen valvomisen takia, sydän- ja verenkierto joutuvat työskentelemään pidempään korkeammalla kuormituksella. Pitkällä aikavälillä tämä voi vaikuttaa merkittävästi sydän- ja verisuonijärjestelmän terveyteen. Useat tutkimukset ovat osoittaneet yhteyden kroonisen univajeen ja kohonneen verenpaineen välillä. Verenpaineen pitäisi luonnollisesti laskea yön aikana, mutta jos ihminen nukkuu liian vähän tai uni on katkonaista, tämä yöllinen lasku jää usein vajaaksi. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että verisuonet eivät koskaan saa kunnollista lepoa. Ajan myötä tämä voi lisätä riskiä kehittää verenpainetauti, joka puolestaan on yksi merkittävimmistä sydän- ja verisuonisairauksien riskitekijöistä. Myöhään valvominen vaikuttaa myös autonomiseen hermostoon, joka säätelee kehon tahdosta riippumattomia toimintoja, kuten sykettä, hengitystä ja verenpainetta. Kun ihminen on jatkuvasti univajeessa, sympaattinen hermosto, eli niin sanottu taistele- tai pakene-järjestelmä aktivoituu helpommin. Tämä tarkoittaa, että keho pysyy ikään kuin valmiustilassa pidempään kuin olisi terveellistä. Sydän lyö hieman nopeammin, verenpaine pysyy korkeammana ja stressihormonien taso nousee. Jos tätä jatkuu viikkoja, kuukausia, jopa vuosia, sydän joutuu työskentelemään olosuhteissa, jotka eivät ole sille optimaaliset. Hieman humoristisesti voisi sanoa, että sydän ei ole suunniteltu toimimaan jatkuvassa maanantai-aamun kiireessä ympäri vuorokautta. Uni on se ajanjakso, jolloin liikenne rauhoittuu ja huoltohenkilöstö pääsee tarkistamaan järjestelmän. Toinen tärkeä tekijä on tulehdus. Krooninen univaje lisää elimistön matala-asteista tulehdusta, joka on yhdistetty moniin sydän- ja verisuonisairauksiin. Tämä ei ole samanlainen tulehdus kuin esimerkiksi kurkkukipu tai haava, vaan hiljainen biologinen prosessi, joka ajan myötä vahingoittaa verisuonten seinämiä. Kun verisuonten sisäpinta ärsyöntyy jatkuvasti, se voi edistää ateroskleroosia eli valtimoiden kovettumisen kehittymistä. Tämä puolestaan lisää sydänkohtauksen ja aivohalvauksen riskiä. Myöhään valvominen voi vaikuttaa myös elämäntapoihin, jotka epäsuorasti kuormittavat sydäntä. Väsyneenä ihmiset liikkuvat usein vähemmän, syövät epäterveellisemmin ja saattavat käyttää enemmän kofeiinia tai muita piristeitä pysyäkseen hereillä. Kaikki nämä tekijät yhdessä muodostavat yhdistelmän, joka ei ole sydänterveyden kannalta ihanteellinen. On myös mielenkiintoista huomata, että sydän- ja verisuonijärjestelmä toimii hyvin tarkassa vuorokausirytmissä. Esimerkiksi sydänkohtauksia tapahtuu tilastollisesti useammin aamulla, kun keho siirtyy unen tilasta aktiivisuuteen. Jos vuorokausirytmi on jatkuvasti häiriintynyt myöhäisen valvomisen takia, tämä luonnollinen rytmi voi sekoittua. Tällöin keho ei aina tiedä, milloin sen pitäisi olla palautumistilassa ja milloin aktiivinen. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että säännöllinen ja riittävä uni on tärkeä osa sydänterveyttä, aivan yhtä tärkeä kuin liikunta, tasapainoinen ruokavalio ja stressin hallinta. Vaikka sydän lyö automaattisesti ilman, että meidän tarvitsee ajatella sitä, se ei tarkoita, että se olisi lopultonta kestävä kone. Se tarvitsee lepoa, rytmiä ja palautumista. Ja ehkä yksi yksinkertaisimmista tapoista auttaa sydäntä jaksamaan vuosikymmeniä eteenpäin on niinkin arkinen päätös kuin mennä nukkumaan hieman aikaisemmin illalla sen sijaan, että jäisi vielä kerran selailemaan puhelinta vain 5 minuutiksi, koska kokemus osoittaa, että ne 5 minuuttia muuttuvat yllättävän usein puoleksi tunniksi ja joskus jopa tunniksi. 5. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy mielialaan ja mielenterveyteen. Tämä on ehkä yksi niistä vaikutuksista, jonka monet ihmiset huomaavat melko nopeasti, vaikka eivät aina yhdistä sitä suoraan uneen. Kun ihminen nukkuu liian vähän useiden öiden ajan, mieliala alkaa usein muuttua hienovaraisesti, mutta selvästi. Kärsivällisyys vähenee, pienetkin asiat voivat tuntua ärsyttäviltä ja keskittyminen sosiaalisiin tilanteisiin vaikeutuu. Lyhyesti sanottuna, maailma ei välttämättä muutu hankalammaksi, mutta oma kyky käsitellä sitä muuttuu. Unella on keskeinen rooli aivojen tunne-elämää säätelevissä järjestelmissä. Erityisesti mantelitumake, joka osallistuu tunteiden, kuten pelon ja stressin käsittelyyn, reagoi voimakkaammin, kun ihminen on univajeessa. Samalla etuotsalohko, aivojen osa, joka auttaa säätelemään tunteita ja tekemään rationaalisia päätöksiä, toimii heikommin.
Tämä yhdistelmä tarkoittaa käytännössä sitä, että tunteet voivat nousta pintaan voimakkaammin, mutta niiden hallinta on vaikeampaa. Se on hieman kuin ajaisi autoa, jossa kaasupoliin toimii täydellisesti, mutta jarrut ovat hieman kuluneet. Monet ihmiset huomaavat tämän arjessa esimerkiksi niin, että he reagoivat herkemmin stressiin tai konflikteihin. Keskustelu, joka normaalisti olisi ollut rauhallinen mielipiteiden vaihto, voi väsyneenä tuntua henkilökohtaiselta hyökkäykseltä. Ja joskus väsyneenä lähetetty viesti tai kommentti voi seuraavana aamuna näyttää hieman, sanotaan vaikka diplomatian näkökulmasta kehityskelpoiselta. Pitkäaikainen univaje on myös yhdistetty lisääntyneeseen riskiin masennukseen ja ahdistuneisuuteen. Tutkimukset osoittavat, että unen laatu ja mielenterveys ovat tiiviisti yhteydessä toisiinsa kaksisuuntaisesti. Huono uni voi lisätä mielenterveyden ongelmia ja mielenterveyden ongelmat voivat puolestaan heikentää unta. Tästä voi syntyä kierre, jossa molemmat vahvistavat toisiaan. Kun ihminen valvoo jatkuvasti myöhään, kehon stressijärjestelmät aktivoituvat useammin. Kortisolin taso pysyy korkeampana, mikä voi lisätä levottomuutta ja vaikeuttaa rentoutumista. Samalla aivojen välittäjäaineet, kuten serotoniini ja dopamiini, jotka vaikuttavat mielialaan ja motivaatioon, voivat joutua epätasapainoon. Tämä ei tarkoita, että yksi myöhäinen yö aiheuttaisi välittömästi mielenterveysongelmia, mutta jos univajeesta tulee pysyvä osa elämäntapaa, vaikutukset voivat kasautua ajan myötä. Humoristisesta näkökulmasta voisi sanoa, että univaje tekee ihmisestä hieman vähemmän päivitetyn version itsestään. Päivällä saatat olla rauhallinen, analyyttinen ja hyvä kuuntelija, mutta 3 tunnin unien jälkeen saatat huomata ärsyytyväsi esimerkiksi siitä, että joku hengittää liian äänekkäästi. Tämä ei ole merkki siitä, että ympärillä olevat ihmiset olisivat yhtäkkiä muuttuneet hankaliksi. Usein kyse on siitä, että aivot eivät ole saaneet tarpeeksi aikaa palautua. Myöhään valvominen vaikuttaa myös sosiaaliseen vuorovaikutukseen. Kun ihminen on väsynyt, hänen on vaikeampi lukea muiden ihmisten ilmeitä ja tunteita oikein. Tämä voi johtaa väärin ymmärryksiin keskusteluissa ja ihmissuhteissa. Lisäksi väsyneenä ihmiset vetäytyvät helpommin sosiaalisista tilanteista, koska energia ei yksinkertaisesti riitä aktiiviseen vuorovaikutukseen. Näin univaje voi vaikuttaa myös ihmissuhteiden laatuun. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että riittävä uni toimii eräänlaisena emotionaalisena tasapainottajana. Se auttaa aivoja käsittelemään päivän tapahtumia, säätelemään stressiä ja pitämään mielialaa vakaampana. Kun tämä palautumisprosessi jää toistuvasti kesken myöhäisen valvomisen vuoksi, mieli joutuu toimimaan jatkuvasti vajaalla resursseilla. Ja vaikka ihminen voi hetkellisesti sopeutua siihen, pitkällä aikavälillä sekä mieliala että henkinen hyvinvointi hyötyvät huomattavasti siitä yksinkertaisesta päätöksestä, että ilta päättyy joskus hieman aikaisemmin, muolluiten silloin, kun aivot ovat niin väsyneitä, että he alkavat pitää täysin tavallisia asioita yllättävän suurina ongelmina. 6. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy muistitoimintoihin ja oppimiskykyyn. Tämä on erityisen kiinnostava aihe, koska monet ihmiset yrittävät juuri myöhään illalla tehdä asioita, jotka vaativat keskittymistä ja oppimista, esimerkiksi opiskella tenttiin, viimeistellä työtehtäviä tai opetella jotain uutta. Ongelmana on, että aivot eivät ole biologisesti parhaassa mahdollisessa tilassa oppimaan silloin, kun ne ovat väsyneet. Uni on nimittäin yksi tärkeimmistä prosesseista, joka auttaa aivoja tallentamaan ja järjestämään tietoa. Kun ihminen nukkuu, aivot käyvät läpi päivän aikana opittuja asioita ja vahvistavat niitä hermoverkkoja, jotka liittyvät muistiin ja oppimiseen. Tätä prosessia kutsutaan usein muistojen konsolidaatioksi. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että aivot siirtävät tietoa lyhytaikaisesta muistista pitkäaikaiseen muistiin. Ilman riittävää unta tämä prosessi ei toimi yhtä tehokkaasti. Voisi sanoa, että aivot keräävät päivän aikana valtavan määrän tiedostoja, mutta ilman kunnon yöunta ne jäävät hieman sekavaan kansioon nimeltä ehkä myöhemmin. Tutkimukset ovat osoittaneet, että erityisesti syvän unen ja REM-unen aikana tapahtuu paljon muistin käsittelyyn liittyviä prosesseja. Syvä uni auttaa vahvistamaan faktoihin ja tietoihin liittyviä muistoja, kun taas REM-uni liittyy enemmän luovuuteen, tunteisiin ja monimutkaisten asioiden yhdistelyyn.
Kun ihminen valvoo myöhään ja nukkuu liian vähän, nämä univaiheet voivat jäädä lyhyemmiksi tai epäsäännöllisiksi. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että aivot eivät saa tarpeeksi aikaa järjestellä arkistoaan. Tämä näkyy usein arjessa pieninä, mutta ärsyttävinä ilmiöinä. Saatat esimerkiksi huomata lukevasi saman kappaleen kirjasta 3 kertaa ja silti miettiä, mitä siinä oikeastaan sanottiin. Tai saatat yrittää muistella nimeä, jonka kuulit vain muutama tunti sitten, mutta se tuntuu kadonneen jonnekin aivojen sokkeloihin. Humoristisesti voisi sanoa, että univaje tekee muistista hieman kuin internetyhteydestä, joka toimii hitaasti. Tieto on kyllä jossain olemassa, mutta sen lataaminen kestää yllättävän kauan. Myöhään valvominen vaikuttaa myös työmuistiin, joka on aivojen kyky pitää useita asioita mielessä samanaikaisesti ja käsitellä niitä aktiivisesti. Työmuisti on tärkeää esimerkiksi ongelman ratkaisussa, suunnittelussa ja monimutkaisissa keskusteluissa. Kun ihminen on väsynyt, työmuisti toimii heikommin. Tämä voi näkyä esimerkiksi niin, että tehtävien suunnittelu tuntuu vaikeammalta tai keskeytykset häiritsevät enemmän kuin normaalisti. Lisäksi univaje heikentää aivojen kykyä muodostaa uusia yhteyksiä hermosolujen välillä, mikä on oppimisen biologinen perusta. Kun aivot eivät saa tarpeeksi palautumisaikaa, niiden muovautuvuus eli neuroplastisuus heikkenee. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että uusien taitojen oppiminen voi olla hitaampaa ja virheiden määrä kasvaa. Ironista kyllä, monet opiskelijat ja työntekijät yrittävät ratkaista ajanpuutetta juuri valvomalla pidempään, vaikka se usein heikentää oppimisen tehokkuutta. On vähän kuin yrittäisi kirjoittaa tärkeää raporttia tietokoneella, jonka akku on lähes tyhjä ja joka toimii koko ajan hitaasti. Lisäksi myöhään valvominen vaikuttaa luovuuteen. Luovat oivallukset syntyvät usein silloin, kun aivot pystyvät yhdistämään erilaisia ajatuksia ja kokemuksia. REM-uni on erityisen tärkeä tässä prosessissa. Kun tätä univaihetta on liian vähän, aivojen kyky tehdä yllättäviä ja hyödyllisiä yhteyksiä voi heikentyä. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis sanoa, että riittävä uni ei ole vain lepoa, vaan myös aktiivinen osa oppimista ja muistamista. Se toimii kuin yön aikana tapahtuva arkistointiprosessi, joka järjestää päivän aikana kerätyn tiedon loogiseksi kokonaisuudeksi. Kun tämä prosessi keskeytyy toistuvasti myöhäisen valvomisen vuoksi, aivot joutuvat toimimaan ilman kunnollista järjestelmää. Ja kuten kuka tahansa, joka on joskus etsinyt tärkeää tiedostoa sekavasta tietokansiosta, tietää, se ei ole kovin tehokas tapa työskennellä, eikä myöskään hyvä strategia pitkän aikavälin oppimisen kannalta. 7. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy hormonijärjestelmään ja koko kehon biologiseen tasapainoon. Ihmiskeho toimii monimutkaisena verkostona, jossa hormonit toimivat viestinviejinä eri elinten ja järjestelmien välillä. Uni on yksi tärkeimmistä tekijöistä, joka pitää tämän järjestelmän rytmissä. Kun ihminen nukkuu säännöllisesti oikeaan aikaan, monet hormonit vapautuvat tarkasti ajoitetuissa sykleissä. Mutta kun valvominen venyy jatkuvasti myöhään yöhön, tämä tarkka aikataulu alkaa häiriintyä. Voisi sanoa, että kehon sisäinen orkesteri menettää kapellivestarinsa. Yksi tärkeimmistä hormoneista tässä yhteydessä on melatoniini, jota kutsutaan usein unihormoniksi. Melatoniinin tuotanto alkaa normaalisti illalla, kun valo vähenee ja se auttaa kehoa valmistautumaan uneen. Myöhäinen valvominen, erityisesti kirkkaiden näyttöjen äärellä, voi häiritä tämän hormonin tuotantoa. Kun silmät altistuvat siniselle valolle puhelimista, tietokoneista tai televisioista, aivot tulkitsevat tilanteen helposti niin, että päivä ei ole vielä päättynyt. Melatoniinin eritys vähenee ja keho pysyy hereillä pidempään kuin olisi biologisesti tarkoituksenmukaista. Seurauksena on tilanne, jossa keho yrittää nukkua silloin, kun sen sisäinen kello ei ole täysin valmis siihen. Toinen keskeinen hormoni on kortisoli, jota usein kutsutaan stressihormoniksi. Normaalisti kortisolitaso nousee aamulla auttaakseen kehoa heräämään ja laskee illalla valmistellakseen elimistöä lepoon. Kun uni on epäsäännöllistä ja liian lyhyttä, tämä rytmi voi häiriintyä. Kortisolitaso voi pysyä korkeampana myös iltaisin, mikä tekee rentoutumisesta vaikeampaa. Tämä on vähän kuin yrittäisi nukahtaa samalla, kun keho luulee, että sen pitäisi valmistautua tärkeään kokoukseen.
Myöhään valvominen vaikuttaa myös kasvuhormoniin, joka vapautuu erityisesti syvän unen aikana. Vaikka nimi saattaa viitata vain lasten kasvuun, kasvuhormonilla on tärkeä rooli myös aikuisilla. Se osallistuu kudosten korjaamiseen, lihasten palautumiseen ja aineenvaihdunnan säätelyyn. Kun syvän unen määrä vähenee, kehon kyky palautua fyysisestä rasitukesta voi heikentyä. Tästä syystä jatkuva univaje voi vaikuttaa esimerkiksi lihasten palautumiseen liikunnan jälkeen tai yleiseen fyysiseen jaksamiseen. Lisäksi sukupuolihormonit, kuten testosteroni ja estrogeeni, voivat kärsiä epäsäännöllisestä unesta. Tutkimuksissa on havaittu, että krooninen univaje voi laskea testosteronitasoja miehillä ja vaikuttaa hormonitasapainoon myös naisilla. Tämä voi vaikuttaa muun muassa energiatasoon, mielialaan ja jopa hedelmällisyyteen. Toisin sanoen, uni on vain lepoa, vaan myös tärkeä osa kehon hormonaalista säätelyä. Humorististi voisi sanoa, että hormonijärjestelmä on kuin hyvin organisoitu toimisto, jossa jokaisella työntekijällä on oma aikataulunsa. Kun ihminen valvoo myöhään useita öitä peräkkäin, toimiston aikataulut menevät sekaisin. Osa työntekijöistä saapuu liian aikaisin, osa liian myöhään ja osa ei tiedä, pitäisikö heidän olla töissä vai kotona. Tällaisessa tilanteessa työnteko ei ole kovin tehokasta. On myös tärkeää ymmärtää, että hormonijärjestelmä vaikuttaa lähes kaikkiin kehon toimintoihin, energiatasoon, nälkään, mielialaan, stressin sietokykyyn ja fyysiseen palautumiseen. Kun tämä järjestelmä toimii epätasapainossa, vaikutukset voivat näkyä monella eri tavalla. Ihminen saattaa tuntea itsensä kaijasten väsyneenä, vaikka nukkuisi hieman pidempään viikonloppuna. Tai hän voi huomata, että energiataso vaihtelee epäunormallisesti päivän aikana. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että säännöllinen unirytmi toimii eräänlaisena biologisena aikatauluna, joka pitää hormonijärjestelmän toiminnan tasapainossa. Kun tämä rytmi häiriintyy jatkuvan myöhäisen valvomisen vuoksi, keho joutuu työskentelemään epävakaissa olosuhteissa. Ja vaikka ihminen voi hetkellisesti sopeutua tähän, pitkällä tähtäimellä hormonitasapaino hyötyy huomattavasti siitä, että yön saa olla yö, eikä vain jatkoa päivälle, jota venytetään hieman liian pitkälle. 8. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy reaktiokykyyn ja turvallisuuteen arjessa. Tämä on asia, jota monet ihmiset eivät tule ajatelleeksi ennen kuin he todella kokevat sen käytännössä. Kun ihminen nukkuu liian vähän, aivot eivät käsittele tietoa yhtä nopeasti kuin normaalisti. Reaktioaika hiastuu, tarkkaavaisuus heikkenee ja virheiden todennäköisyys kasvaa. Tämä ei ole pelkästään teoreettinen ongelma, vaan sillä voi olla hyvin konkreettisia seurauksia jokapäiväisissä tilanteissa. Erityisen selvästi tämä näkyy liikenteessä. Useat tutkimukset ovat osoittaneet, että vakava univaje voi heikentää ajokykyä lähes samalla tavalla kuin alkoholi. Kun ihminen on nukkunut hyvin vähän, hänen reaktionsa hidastuvat, keskittyminen herpaantuu helpommin ja tilanteiden ennakointi vaikeutuu. Tämä tarkoittaa, että esimerkiksi jarruttaminen, väistäminen tai nopea päätöksenteko voi tapahtua liian myöhään. Toisin sanoen väsyneet aivot toimivat hieman kuin tietokone, jonka prosessori käy hitaalla tilassa juuri silloin, kun tarvittaisiin nopeaa suorituskykyä. Yksi erityisen riskialtis ilmiö on niin sanottu mikrouni. Mikrouni tarkoittaa hyvin lyhyttä, muutaman sekunnin mittaista nukahtamista, joka tapahtuu usein ilman, että ihminen edes huomaa sitä. Se voi kuulostaa harmittomalta, mutta jos tällainen hetki tapahtuu esimerkiksi auton ratissa moottoritiellä, seuraukset voivat olla vakavia. Muutaman sekunnin aikana auto voi kulkea kymmeniä metrejä ilman, että kuljettaja on täysin tietoinen tilanteesta. Se on hieman kuin painaisi hetkeksi taukonappia aivaissa, paitsi että ympäröivä maailma ei pysähdy samaan aikaan. Myöhään valvominen voi vaikuttaa turvallisuuteen myös työpaikoilla. Monet työtehtävät vaativat tarkkaa keskittymistä ja nopeita reaktioita, olipa kyse sitten koneiden käytöstä, ajoneuvojen ohjaamisesta tai monimutkaisista päätöksistä. Univaje lisää virheiden todennäköisyyttä ja joskus nämä virheet voivat olla kalliita tai vaarallisia. Historiassa on jopa tapauksia, joissa suuret teolliset onnettomuudet ovat liittyneet työntekijöiden väsymykseen ja epäsäännöllisiin työaikoihin. Väsyneenä aivot myös arvioivat riskejä huonommin. Etuotsalohko, joka vastaa rationaalisesta päätöksenteosta, toimii heikommin univajeessa. Samalla impulssien hallinta voi heikentyä.
Tämä tarkoittaa, että ihminen saattaa ottaa suurempia riskejä tai tehdä päätöksiä, joita hän normaalisti harkitsisi tarkemmin. Se ei välttämättä tunnu dramaattiselta hetkellä, mutta pitkällä aikavälillä sillä voi olla merkitystä sekä turvallisuuden että arjen sujuvuuden kannalta. Humoristisesta näkökulmasta voisi sanoa, että väsyneet aivot ovat vähän kuin navigointijärjestelmä, joka päivittää sijaintiaan viiveellä. Se antaa kyllä ohjeita, mutta joskus hieman liian myöhään. Ja kun kyse on liikenteestä tai muista nopeaa reagointia vaativista tilanteista, pieni viive voi tehdä suuren eron. Lisäksi jatkuva väsymys vaikuttaa tarkkaavaisuuteen myös pienemmissä arjen asioissa. Saatat huomata unohtavasi tavaroita, kompastelevasi helpommin tai tekeväsi pieniä virheitä rutiinitehtävissä. Vaikka nämä tilanteet eivät yleensä ole vakavia, ne silti voivat lisätä stressiä ja turhautumista. Se tunne, kun etsit avaimia 5 minuuttia ja lopulta huomaat pitäneesi niitä koko ajan kädessä, on monelle tuttu, ja univaje voi tehdä tällaisista hetkistä hieman yleisempiä. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että riittävä uni ei ole tärkeää vain terveyden ja hyvinvoinnin kannalta, vaan myös turvallisuuden näkökulmasta. Aivot tarvitsevat palautumista pysyväkseen tarkkoina, nopeina ja luotettavina. Kun tämä palautuminen jää katkuvasti vajaaksi myöhäisten valvomisen vuoksi, riski virheisiin kasvaa monissa tilanteissa. Ja vaikka yksi valvottu yö ei välttämättä aiheuta suuria ongelmia, jatkuva univaje voi vähitellen heikentää aivojen toimintaa tavalla, joka näkyy yllättävän monissa arjen tilanteissa, juuri silloin, kun tarkkaavaisuutta tarvittaisiin kaikkein eniten. 9. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy ihon terveyteen ja kehon ulkoiseen palautumiseen. Tämä saattaa kuulostaa hieman pinnalliselta verrattuna esimerkiksi sydänterveyteen tai immuunijärjestelmään, mutta biologisesti kyseessä on hyvin todellinen ilmiö. Ihmisen iho on kehon suurin elin ja se uusiutuu jatkuvasti. Yksi tärkeimmistä ajanjaksoista tälle uusiutumiselle on yöuni. Nukkuessamme keho aktivoi monia korjaavia prosesseja, jotka auttavat soluja uusiutumaan, korjaamaan vaurioita ja ylläpitämään ihon rakennetta. Kun uni jää toistuvasti liian lyhyeksi myöhäisen valvomisen vuoksi, nämä prosessit eivät ehdi toimia yhtä tehokkaasti. Yksi keskeinen tekijä tässä on verenkierto. Unen aikana verenkierto ihossa lisääntyy, mikä auttaa kuljettamaan ravinteita ja happea soluille sekä poistamaan aineenvaihdunnan sivutuotteita. Tämä on yksi syy siihen, miksi hyvin nukutun yön jälkeen iho voi näyttää kirkkaammalta ja levänneemmältä. Kun taas unta on liian vähän, iho saattaa näyttää sameammalta, kuivemmalta ja väsyneemmältä. Kansankielessä puhutaan joskus univelasta kasvoilla, ja vaikka ilmaus kuulostaa humoristiselta, siinä on yllättävän paljon biologista totuutta. Myöhään valvominen lisää myös stressihormoni kortisolin määrää, mikä voi vaikuttaa ihon kuntoon. Korkea kortisolitaso voi lisätä tulehdusta ja heikentää ihon suojakerrosta. Tämä voi tehdä ihosta herkemmän ärsytykselle ja vaikuttaa esimerkiksi akneen tai muihin iho-ongelmiin. Lisäksi kollageenin tuotanto voi heikentyä kroonisen univajeen seurauksena. Kollageeni on proteiini, joka auttaa pitämään ihon kimmoisana ja vahvana. Kun sen tuotanto vähenee, iho voi menettää osan joustavuudestaan ajan myötä. Tämän vuoksi unta kutsutaan joskus epävirallisesti luonnolliseksi kauneushoidoksi. Toisin sanoen, kalleinkaan kasvovoide ei voi täysin korvata sitä biologista korjausprosessia, joka tapahtuu syvän unen aikana. Humoristisesti voisi sanoa, että ihonhoitorutiinien tärkein vaihe ei välttämättä ole seerumi tai voide, vaan se hetki, kun ihminen sulkee silmänsä ja antaa keholle mahdollisuuden levätä. Myöhään valvominen voi vaikuttaa myös silmien ympärillä olevaan ihoon. Monet ihmiset huomaavat, että univaje näkyy erityisesti tummempina silmänaluksina tai turvotuksena. Tämä johtuu osittain siitä, että väsymys vaikuttaa verenkiertoon ja nesteiden kertymiseen kudoksissa. Vaikka nämä muutokset ovat usein väliaikaisia, jatkuva univaje voi tehdä niistä pysyvämpiä. Lisäksi ihon paraneminen voi hidastua. Haavat, naarmut ja muut pienet ihovauriot saattavat parantua hieman hitaammin, jos keho ei saa riittävästi unta. Tämä liittyy siihen, että monet kudosten korjaamiseen osallistuvat prosessit aktivoituvat juuri unen aikana. Voisi ajatella, että yö on kehon korjauspaja, jossa päivän aikana syntyneitä pieniä vaurioita paikataan. Jos tämä korjauspaja on jatkuvasti kiinni tai työskentelee vajaalla miehityksellä, korjaustyöt eivät etene yhtä nopeasti. On myös kiinnostavaa huomata, että iho heijastaa usein yleistä terveydentilaa.
Kun keho on levännyt ja palautunut hyvin, iho näyttää usein elinvoimaisemmalta. Kun taas keho on jatkuvassa väsymyksen tilassa, iho voi olla yksi ensimmäisistä paikoista, jossa tämä näkyy. Tämä ei tarkoita sitä, että jokainen myöhäinen ilta näkyisi välittömästi peilissä, mutta pitkällä ajan myötä säännöllinen univaje voi vaikuttaa ihon ulkonäkymään enemmän kuin monet ihmiset ajattelevat. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että riittävä uni on tärkeä osa myös ihon voivinvaltaa. Se tukee solujen uusiutumista, vähentää tulehdusta ja auttaa ylläpitämään ihon luonnollista tasapainoa. Ja vaikka ihonhoitotuotteet voivat olla hyödyllisiä, ne toimivat parhaiten silloin, kun keho saa samalla tehdä oman osuutensa, eli kun yö on tarpeeksi pitkä, jotta kehon luonnollinen huoltojärjestelmä ehtii tehdä työnsä rauhassa. 10. ja viimeinen merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy elämänlaatuun kokonaisuutena. Tämä on ehkä vähemmän mitattavissa oleva vaikutus kuin verenpaine tai hormonitasot, mutta monella tavalla se on kaikkein näkyvin arjessa. Kun ihminen nukkuu jatkuvasti liian vähän, lähes kaikki päivittäiset kokemukset muuttuvan hieman raskaammiksi. Energia on matalampi, keskittyminen heikompi ja motivaatio tehdä asioita voi laskea. Päivä tuntuu pidemmältä, mutta samalla aika tuntuu kuluman tehottomammin. Toisin sanoen, ihminen voi olla hereillä enemmän tunteja, mutta saada aikaan vähemmän. Yksi syy tähän on se, että uni vaikuttaa suoraan aivojen energian käyttöön. Kun aivot eivät ole saaneet riittävästi palautumista, ne joutuvat työskentelemään jatkuvasti pienessä energiansäästötilassa. Tämä voi näkyä esimerkiksi siinä, että tehtävien aloittaminen tuntuu vaikeammalta tai että keskittyminen katkeaa helpommin. Monet ihmiset kuvaavat tätä tunnetta niin, että he ovat koko päivän hieman sumussa. Ajatukset liikkuvat hitaammin ja yksinkertaisetkin päätökset voivat tuntua yllättävän raskailta. Lisäksi univaje vaikuttaa siihen, miten koemme ympäröivän maailman. Kun ihminen on levännyt hyvin, hän on yleensä avoimempi uusille kokemuksille, sosiaaliselle vuorovaikutukselle ja luovalle ajattelulle. Väsymys sen sijaan voi tehdä mielestä hieman kapeamman ja varovaisemman. Se ei välttämättä tarkoita, että ihminen olisi huonolla tuulella, mutta hänellä ei ehkä ole samaa energiaa osallistua aktiivisesti ympärillä tapahtuviin asioihin. Tämä voi vaikuttaa esimerkiksi ihmissuhteisiin, harrastuksiin ja yleiseen elämän iloon. Humoristisesta näkökulmasta voisi sanoa, että riittävä uni tekee ihmisestä paremman version itsestään. Kun olet nukkunut hyvin, pienet vastoinkäymiset tuntuvat hallittavilta ja päivä voi jopa tuntua hieman seikkailulta. Mutta kun olet nukkunut 3 tai 4 tuntia, sama päivä voi tuntua enemmänkin logistiselta selviytymistehtävältä. Miten päästä aamusta iltaan ilman, että unohtaa, mitä oli tekemässä? Lisäksi jatkuva myöhään valvominen voi vaikuttaa pitkän aikavälin hyvinvointiin monella tasolla. Kun keho ja mieli ovat jatkuvasti väsyneitä, ihmiset saattavat vähitellen luopua joistakin asioista, jotka normaalisti tuottavat heille iloa, kuten liikunnasta, sosiaalisista tapaamisista tai uusien taitojen oppimisesta. Tämä ei yleensä tapahdu yhtäkkiä, vaan pikkuhiljaa. Energia ei vain riitä kaikkeen, ja lopulta elämä voi tuntua hieman kapeammalta kuin se muuten voisi olla. On myös tärkeää muistaa, että uni on yksi harvoista terveyteen vaikuttavista tekijöistä, joka on samalla täysin luonnollinen ja maksuton. Se ei vaadi erityisiä laitteita, monimutkaisia ohjelmia tai pitkiä valmisteluja. Silti se vaikuttaa lähes kaikkiin kehon ja mielen toimintoihin. Voisi sanoa, että uni on biologinen perusta, jonka päälle monet muut hyvinvoinnin osa-alueet rakentuvat. Kun tämä perusta on vahva, monet muut asiat toimivat helpommin. Kun taas perusta on heikko, monet pienet ongelmat voivat kasautua suuremmiksi. Asiantuntijan näkökulmasta myöhään valvomisen suurin ongelma ei ole yksittäinen valvottu yö, vaan toistuva tapa, joka häiritsee kehon luonnollista rytmiä. Ihmiskeho on suunniteltu toimimaan vuorokausirytmissä, jossa yö on aikaa palautumiselle ja päivä aktiivisuudelle. Kun tämä rytmi säilyy tasapainossa, keho ja mieli toimivat yleensä parhaalla mahdollisella tavalla. Siksi yksi yksinkertaisimmista, mutta tehokkaimmista terveyttä tukevista päätöksistä on antaa yölle sen ansaitsema tila. Sammuttaa valot hieman aikaisemmin, laittaa puhelin sivulla ja antaa keholle mahdollisuus tehdä se, mitä se on miljoonien evoluution aikana oppinut tekemään. Levätä, palautua ja valmistautua seuraavaan päivään. 5. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy mielialaan ja mielenterveyteen.
Tämä on ehkä yksi niistä vaikutuksista, jonka monet ihmiset huomaavat melko nopeasti, vaikka eivät aina yhdistä sitä suoraan uneen. Kun ihminen nukkuu liian vähän useiden öiden ajan, mieliala alkaa usein muuttua hienovaraisesti, mutta selvästi. Kärsivällisyys vähenee, pienetkin asiat voivat tuntua ärsyttäviltä ja keskittyminen sosiaalisiin tilanteisiin vaikeutuu. Lyhyesti sanottuna, maailma ei välttämättä muutu hankalammaksi, mutta oma kyky käsitellä sitä muuttuu. Unella on keskeinen rooli aivojen tunne-elämää säätelevissä järjestelmissä. Erityisesti mantelitumake, joka osallistuu tunteiden, kuten pelon ja stressin käsittelyyn, reagoi voimakkaammin, kun ihminen on univajeessa. Samalla etuotsalohko, aivojen osa, joka auttaa säätelemään tunteita ja tekemään rationaalisia päätöksiä, toimii heikommin. Tämä yhdistelmä tarkoittaa käytännössä sitä, että tunteet voivat nousta pintaan voimakkaammin, mutta niiden hallinta on vaikeampaa. Se on hieman kuin ajaisi autoa, jossa kaasupoliin toimii täydellisesti, mutta jarrut ovat hieman kuluneet. Monet ihmiset huomaavat tämän arjessa esimerkiksi niin, että he reagoivat herkemmin stressiin tai konflikteihin. Keskustelu, joka normaalisti olisi ollut rauhallinen mielipiteiden vaihto, voi väsyneenä tuntua henkilökohtaiselta hyökkäykseltä. Ja joskus väsyneenä lähetetty viesti tai kommentti voi seuraavana aamuna näyttää hieman, sanotaan vaikka diplomatian näkökulmasta kehityskelpoiselta. Pitkäaikainen univaje on myös yhdistetty lisääntyneeseen riskiin masennukseen ja ahdistuneisuuteen. Tutkimukset osoittavat, että unen laatu ja mielenterveys ovat tiiviisti yhteydessä toisiinsa kaksisuuntaisesti. Huono uni voi lisätä mielenterveyden ongelmia ja mielenterveyden ongelmat voivat puolestaan heikentää unta. Tästä voi syntyä kierre, jossa molemmat vahvistavat toisiaan. Kun ihminen valvoo jatkuvasti myöhään, kehon stressijärjestelmät aktivoituvat useammin. Kortisolin taso pysyy korkeampana, mikä voi lisätä levottomuutta ja vaikeuttaa rentoutumista. Samalla aivojen välittäjäaineet, kuten serotoniini ja dopamiini, jotka vaikuttavat mielialaan ja motivaatioon, voivat joutua epätasapainoon. Tämä ei tarkoita, että yksi myöhäinen yö aiheuttaisi välittömästi mielenterveysongelmia, mutta jos univajeesta tulee pysyvä osa elämäntapaa, vaikutukset voivat kasautua ajan myötä. Humoristisesta näkökulmasta voisi sanoa, että univaje tekee ihmisestä hieman vähemmän päivitetyn version itsestään. Päivällä saatat olla rauhallinen, analyyttinen ja hyvä kuuntelija, mutta 3 tunnin unien jälkeen saatat huomata ärsyytyväsi esimerkiksi siitä, että joku hengittää liian äänekkäästi. Tämä ei ole merkki siitä, että ympärillä olevat ihmiset olisivat yhtäkkiä muuttuneet hankaliksi. Usein kyse on siitä, että aivot eivät ole saaneet tarpeeksi aikaa palautua. Myöhään valvominen vaikuttaa myös sosiaaliseen vuorovaikutukseen. Kun ihminen on väsynyt, hänen on vaikeampi lukea muiden ihmisten ilmeitä ja tunteita oikein. Tämä voi johtaa väärin ymmärryksiin keskusteluissa ja ihmissuhteissa. Lisäksi väsyneenä ihmiset vetäytyvät helpommin sosiaalisista tilanteista, koska energia ei yksinkertaisesti riitä aktiiviseen vuorovaikutukseen. Näin univaje voi vaikuttaa myös ihmissuhteiden laatuun. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis todeta, että riittävä uni toimii eräänlaisena emotionaalisena tasapainottajana. Se auttaa aivoja käsittelemään päivän tapahtumia, säätelemään stressiä ja pitämään mielialaa vakaampana. Kun tämä palautumisprosessi jää toistuvasti kesken myöhäisen valvomisen vuoksi, mieli joutuu toimimaan jatkuvasti vajaalla resursseilla. Ja vaikka ihminen voi hetkellisesti sopeutua siihen, pitkällä aikavälillä sekä mieliala että henkinen hyvinvointi hyötyvät huomattavasti siitä yksinkertaisesta päätöksestä, että ilta päättyy joskus hieman aikaisemmin, muolluiten silloin, kun aivot ovat niin väsyneitä, että he alkavat pitää täysin tavallisia asioita yllättävän suurina ongelmina. 6. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy muistitoimintoihin ja oppimiskykyyn. Tämä on erityisen kiinnostava aihe, koska monet ihmiset yrittävät juuri myöhään illalla tehdä asioita, jotka vaativat keskittymistä ja oppimista, esimerkiksi opiskella tenttiin, viimeistellä työtehtäviä tai opetella jotain uutta. Ongelmana on, että aivot eivät ole biologisesti parhaassa mahdollisessa tilassa oppimaan silloin, kun ne ovat väsyneet. Uni on nimittäin yksi tärkeimmistä prosesseista, joka auttaa aivoja tallentamaan ja järjestämään tietoa. Kun ihminen nukkuu,
aivot käyvät läpi päivän aikana opittuja asioita ja vahvistavat niitä hermoverkkoja, jotka liittyvät muistiin ja oppimiseen. Tätä prosessia kutsutaan usein muistojen konsolidaatioksi. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että aivot siirtävät tietoa lyhytaikaisesta muistista pitkäaikaiseen muistiin. Ilman riittävää unta tämä prosessi ei toimi yhtä tehokkaasti. Voisi sanoa, että aivot keräävät päivän aikana valtavan määrän tiedostoja, mutta ilman kunnon yöunta ne jäävät hieman sekavaan kansioon nimeltä ehkä myöhemmin. Tutkimukset ovat osoittaneet, että erityisesti syvän unen ja REM-unen aikana tapahtuu paljon muistin käsittelyyn liittyviä prosesseja. Syvä uni auttaa vahvistamaan faktoihin ja tietoihin liittyviä muistoja, kun taas REM-uni liittyy enemmän luovuuteen, tunteisiin ja monimutkaisten asioiden yhdistelyyn. Kun ihminen valvoo myöhään ja nukkuu liian vähän, nämä univaiheet voivat jäädä lyhyemmiksi tai epäsäännöllisiksi. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että aivot eivät saa tarpeeksi aikaa järjestellä arkistoaan. Tämä näkyy usein arjessa pieninä, mutta ärsyttävinä ilmiöinä. Saatat esimerkiksi huomata lukevasi saman kappaleen kirjasta 3 kertaa ja silti miettiä, mitä siinä oikeastaan sanottiin. Tai saatat yrittää muistella nimeä, jonka kuulit vain muutama tunti sitten, mutta se tuntuu kadonneen jonnekin aivojen sokkeloihin. Humoristisesti voisi sanoa, että univaje tekee muistista hieman kuin internetyhteydestä, joka toimii hitaasti. Tieto on kyllä jossain olemassa, mutta sen lataaminen kestää yllättävän kauan. Myöhään valvominen vaikuttaa myös työmuistiin, joka on aivojen kyky pitää useita asioita mielessä samanaikaisesti ja käsitellä niitä aktiivisesti. Työmuisti on tärkeää esimerkiksi ongelman ratkaisussa, suunnittelussa ja monimutkaisissa keskusteluissa. Kun ihminen on väsynyt, työmuisti toimii heikommin. Tämä voi näkyä esimerkiksi niin, että tehtävien suunnittelu tuntuu vaikeammalta tai keskeytykset häiritsevät enemmän kuin normaalisti. Lisäksi univaje heikentää aivojen kykyä muodostaa uusia yhteyksiä hermosolujen välillä, mikä on oppimisen biologinen perusta. Kun aivot eivät saa tarpeeksi palautumisaikaa, niiden muovautuvuus eli neuroplastisuus heikkenee. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että uusien taitojen oppiminen voi olla hitaampaa ja virheiden määrä kasvaa. Ironista kyllä, monet opiskelijat ja työntekijät yrittävät ratkaista ajanpuutetta juuri valvomalla pidempään, vaikka se usein heikentää oppimisen tehokkuutta. On vähän kuin yrittäisi kirjoittaa tärkeää raporttia tietokoneella, jonka akku on lähes tyhjä ja joka toimii koko ajan hitaasti. Lisäksi myöhään valvominen vaikuttaa luovuuteen. Luovat oivallukset syntyvät usein silloin, kun aivot pystyvät yhdistämään erilaisia ajatuksia ja kokemuksia. REM-uni on erityisen tärkeä tässä prosessissa. Kun tätä univaihetta on liian vähän, aivojen kyky tehdä yllättäviä ja hyödyllisiä yhteyksiä voi heikentyä. Asiantuntijan näkökulmasta voidaan siis sanoa, että riittävä uni ei ole vain lepoa, vaan myös aktiivinen osa oppimista ja muistamista. Se toimii kuin yön aikana tapahtuva arkistointiprosessi, joka järjestää päivän aikana kerätyn tiedon loogiseksi kokonaisuudeksi. Kun tämä prosessi keskeytyy toistuvasti myöhäisen valvomisen vuoksi, aivot joutuvat toimimaan ilman kunnollista järjestelmää. Ja kuten kuka tahansa, joka on joskus etsinyt tärkeää tiedostoa sekavasta tietokansiosta, tietää, se ei ole kovin tehokas tapa työskennellä, eikä myöskään hyvä strategia pitkän aikavälin oppimisen kannalta. 7. merkittävä haitta myöhään valvomisessa liittyy hormonijärjestelmään ja koko kehon biologiseen tasapainoon. Ihmiskeho toimii monimutkaisena verkostona, jossa hormonit toimivat viestinviejinä eri elinten ja järjestelmien välillä. Uni on yksi tärkeimmistä tekijöistä, joka pitää tämän järjestelmän rytmissä. Kun ihminen nukkuu säännöllisesti oikeaan aikaan, monet hormonit vapautuvat tarkasti ajoitetuissa sykleissä. Mutta kun valvominen venyy jatkuvasti myöhään yöhön, tämä tarkka aikataulu alkaa häiriintyä. Voisi sanoa, että kehon sisäinen orkesteri menettää kapellivestarinsa. Yksi tärkeimmistä hormoneista tässä yhteydessä on melatoniini, jota kutsutaan usein unihormoniksi. Melatoniinin tuotanto alkaa normaalisti illalla, kun valo vähenee ja se auttaa kehoa valmistautumaan uneen. Myöhäinen valvominen, erityisesti kirkkaiden näyttöjen äärellä, voi häiritä tämän hormonin tuotantoa.
Kun silmät altistuvat siniselle valolle puhelimista, tietokoneista tai televisioista, aivot tulkitsevat tilanteen helposti niin, että päivä ei ole vielä päättynyt. Melatoninin eritys vähenee ja keho pysyy hereillä pidempään kuin olisi biologisesti tarkoituksenmukaista. Seurauksena on tilanne, jossa keho yrittää nukkua silloin, kun sen sisäinen kello ei ole täysin valmis siihen. Toinen keskeinen hormoni on kortisoli, jota usein kutsutaan stressihormoniksi. Normaalisti kortisolitaso nousee aamulla auttaakseen kehoa heräämään ja laskee illalla valmistellakseen elimistöä lepoon. Kun uni on epäsäännöllistä ja liian lyhyttä, tämä rytmi voi häiriintyä. Kortisolitaso voi pysyä korkeampana myös iltaisin, mikä tekee rentoutumisesta vaikeampaa. Tämä on vähän kuin yrittäisi nukahtaa samalla, kun keho luulee, että sen pitäisi valmistautua tärkeään kokoukseen. Myöhään valvominen vaikuttaa myös kasvuhormoniin, joka vapautuu erityisesti syvän unen aikana. Vaikka nimi saattaa viitata vain lasten kasvuun, kasvuhormonilla on tärkeä rooli myös aikuisilla. Se osallistuu kudosten korjaamiseen, lihasten palautumiseen ja aineenvaihdunnan säätelyyn. Kun syvän unen määrä vähenee, kehon kyky palautua fyysisestä rasitukesta voi heikentyä. Tästä syystä jatkuva univaje voi vaikuttaa esimerkiksi lihasten palautumiseen liikunnan jälkeen tai yleiseen